Niin, hyvää lauantai-iltaa myöskin selostamon osalta. Suomen EM-jatkokarsintaurakka käynnistyy aivan hetken kuluttua Lounais-Ranskassa sijaitsevassa Paun kaupungissa. Tämä halli, joka kuvissa näkyy, se vetää tuollaiset 8000 katsojaa. Halli on loppuun myyty. Se on Ranskan, sanotaanko entisen suurseuran Pau Orthezin kotiareena. Ja siinä sitten mies, jonka harteilla on suuri vastuu tänäänkin, Petteri Koponen, joka pelasi ensimmäiset miesten maaottelunsa 3 vuotta sitten ja oli Suomen toiseksi paras pistemies viime syksyn karsinnoissa. Ja nyt sitten oikeastaan ensimmäistä kertaa tositoimissa, tosiotteluissa Suomen joukkueen pelinjohtajana yhdessä Teemu Rannikon kanssa. Rannikkohan oli loukkaantumisten takia sivussa nuo viime syksyn ottelut. Ja Jarkki, tuossa Akin kanssa äsken jo kävittekin tätä näiden kahden miehen työnjakoa läpi. Miltä sinun silmissä heidän yhteispelinsä on näyttänyt? Se koko en mä sano Teemu ja Petterin yhteispeli, vaan koko Suomen joukkueen peli näyttää hyvältä silloin, kun molemmat kaverit on yhtä aikaa kentällä. Me saadaan hyökkäyspää hyvin vaaralliseksi. Molemmat on kavereita, jotka pystyy henkilökohtaisesti voittamaan puolustajansa ja ajamaan ohi ja rakentamaan sitä kautta erilaisia tilanteita kaikille muille tai itselleen. Ja kun meillä on 2 tuommoista taitavaa pelaajaa kentällä, niin kyllä meidän hyökkäyspeli on hyvän näköistä. Ja tässä sitten tätä Ranskan aika huiman kovaa miehistöä. 5 NBA-pelaajaa, siis heitä kirkkaampana tähtenä luonnollisestikin yksi maailman parhaista takamiehistä, Tony Parker. Mutta unohtaa ei sovi myöskään esimerkiksi Boris Diota. Kaveri teki kuitenkin 15 pinnaa per peli viime kaudella Charlotten paidassa. Joo, ja mua niin eniten pelottaa tämä yleinen urheilullisuus, mikä näissä kavereissa on. Nämä menee ohi oikealta ja vasemmalta ja joka puolelta ja katkoo syöttöjä, blokkaa heittoja, riistää. Kaikki kaverit on niin kuin todellisia huippu-urheilijoita. Ja Tony Parker on myöskin kova luu puolustuspäässä, siihen Suomen valmennusjohto myöskin tuossa kiinnitti huomiota. No ihan varmasti. Mä luulen, että Ranska haluaisi kyllä pelata itse asiassa sillä tavalla, että siellä olisi 2 Tony Parkeria puolustamassa tai kentällä yhtä aikaa. Että jos meillä on Rannikko ja Koponen, niin ei Ranskakaan varmaan hirveästi olisi paheillaan siitä, että heillä olisi 2 Tony Parkeria siellä. Jos kerrotaan vielä homman nimi, eli EM-jatkokarsinta. Suomi samassa lohkossa Ranskan ja Italian kanssa, eli joukkueet, jotka ovat molemmat pelanneet olympiafinaalissa tällä vuosikymmenellä. Ranska olympiahopeaa Sydneyssä 2000, Italia Ateenassa 2004. Tämän lohkon voittaja etenee sitten siihen lopulliseen karsintaotteluun, joko Bosnia-Herzegovinaa, Belgia tai Portugalia vastaan, ja näin ollen näille 6 joukkueelle on tarjolla 1 paikka Puolan EM-kisoissa, eli aika karu on homman nimi. Joo, kyllä tämä eurooppalainen koripallo on niin hurjalla tasolla maailmassa, että jos Euroopassa on 15 parhaan joukossa, niin maailmassa on 20 parhaan joukossa, ja sikäli tämmöinen Euroopan EM-kisoihin pääseminen on melkein sama kuin pääsisi MM-kisoihin. Tietyistä maapallon osista sinne MM-kisoihin pääsee huomattavasti Suomea huonompia joukkueita. Kun tässä ranskalaisyleisölle ja reilulle 10 lahtelaiselle, jotka ovat sinne Ranskaan reissaneet, esitellään vierasjoukkuetta, niin mainitaan sen verran tästä Suomen ryhmästä, että tuon Uusi-Seelanti-ottelun vammojen takia väliin jättäneet Kimmo Muurinen ja Samuel Haanpää ovat nyt joukkueessa mukana. Se on kiva nähdä, että meillä on koko joukkue kasassa. Tämä on iso turnaus, 4 peliä aika tiiviiseen tahtiin, niin varmasti tarvitaan enemmän kuin 8-9 kaveria. Avauskokoonpano Suomella siis Koponen, Rannikko, Haf, Kotti ja Hanna Möttölä, joka vuoden huilin jälkeen on nyt tehnyt paluun parketille, ja tässä nyt sitten kokonaisuudessaan Suomen joukkuetta. Ja mielenkiintoinen nimi myöskin Gerard Lee Jr. 3 vuoden tauon jälkeen paluu maajoukkuepaitaan, alkamassa viimeinen kausi Yhdysvalloissa yliopistokentillä. Mielenkiintoista nähdä, mitä hän saa aikaan ja miten hän on sopeutunut tähän eurooppalaisen korikseen. Joo, Junnu menee kovaa vauhtia eteenpäin ja mielenkiinnolla katsotaan, mitä viimeinen vuosi Yhdysvalloissa tuo. Voi saattaa olla ihan niin kuin Hannon jalanjälkiä seuraamassa. Siinä etualalla Teemu Rannikko. Hänelläkin pari vähän vaisumpaa kautta loukkaantumisten ja vähän peliajan takia tässä takana, mutta ensi kaudella sitten uusin kujein Espanjaan, kun yleensä nousee seisomaan Paussa. Halli on tosiaankin loppuun myyty, vajat 8000 katsojaa, kun kotijoukkue tavoittelee paikkaa EM-kisoissa ja sitä kautta kenties myöskin MM-kisoissa. Viime EM-kisoissahan Ranskan joukkue
jäi 8. mutta tältä vuosikymmeneltä on kyllä tilillä myöskin yksi EM-mitalikin. 2005 Ranska oli nimittäin pronssilla ja varmasti kotikatsomoihin kuuluu, minkälaisen vastaanoton Tony Parker saa yleisöltä. Tony Parker tosiaankin kolminkertainen NBA-mestari, finaali MVP eli paras pelaaja vuonna 2007, takana jo 8 NBA-kautta ja viime kaudellahan Parker oli San Antonio Spursin paras pistemies 22 pinnan keskiarvolla ja oli myöskin koko tuon EM-karsinta ruljanssin paras pistemies viime syksynä, eli on osoittanut, että aika pitkään on Yhdysvalloissa pelannut, niin kyllä koris taittuu näin Euroopassakin. Ranskan joukkuettahan valmentaa nyt ensimmäistä kauttaan Vincent Collet, 46-vuotias Lyonin seuravalmentaja ja varmasti Ranskassa paineet ovat kyllä kovat. Joo, en mä ole sanonut valtavan kovat. Kyllä he pitävät niin kuin itseään selvästi ennakkosuosikkina tässä pelissä, varsinkin kun Italia kaadettiin vielä niin kuin pikkasen niin kutsutusti vajaalla joukkueella ilman Parkeria. Mä tietyllä tavalla vähän toivoisin, että Ranska tulee vähän takki auki tähän peliin. Nous écoutons maintenant la Marseillaise. Seremoniat sitten hoidettu ja pikkuhiljaa tämä jatkokarista lohko B:n toinen ottelu käyntiin. Ranska kukisti siis Italian jatkoajan jälkeen vieraissa keskiviikkona 80-77 ranskalaisten voittolukemat. Batum ja Pietrus parhaat pistemiehet molemmilla 20 pinnaa ja Tony Parker ei tosiaankaan tuota ottelua pelannut, vaan oli vielä Texasissa nilkkaansa katsastuttamassa ja tuntuu jossain lausunnossaan olevan vähän jopa pahana siitä, että San Antonio Spurs hänet passitti Texasin saakka nilkkaa näyttämään. Se tuntui vähän niin kuin ylimitoitetulta toimenpiteeltä. Tietysti San Antoniolla on taustalla semmoinen tilanne, että niillä on argentinainen Ginobili, joka näissä vastaavissa, tai sanotaan Etelä-Amerikan vastaavissa kekkereissä rikko itsensä ja oli sitten melkein koko kauden pois, niin ymmärtää, että NBA-joukkue suojelee omaisuutta ja pelaa varman päälle niin, että saa jalat kuntoon. Ja samaten myöskin Pau Gasol viime MM-kisoissa rikkoi itsensä ja oli pätkän NBA kautta tuon vamman takia sivussa. Ja toisaalta jos San Antonio Spurs maksaa Tony Parkerille $11,5 miljoonaa vuodessa, niin ehkä sitten jonkunnäköisiä oikeuksiakin on. No totta kai. Tony Parker, 188-senttinen takamies, oli mukana tuossa vuoden 2005 EM-pronssimiehistössä, kuten myöskin Boris Diaw,
joka valittiin EM-kisojen tähtiviisikkoon 4 vuotta sitten. Ja tuossa aloitusviisikossa muuten 4 NBA-pelaajaa sekä Espanjassa pelaava Florian Pietrus. Ja tässä Suomen avauskokoonpano, eli kuten tuolta jos studion puolelta totesitte, ei yllätyksiä. Ei siinä ole yllätyksiä. Eli Teemu Rannikko nyt lisänä verrattuna siihen viime syksyiseen Suomen maajoukkueeseen, joka sijoittui 4. omassa karsintalohkossaan, kun tässä sitten ottelun tuomaristo. Ranska muuten viime syksyn noissa varsinaisissa karsinoissa oli oman lohkonsa 2. Voittosaldo ei kuitenkaan riittänyt sitten jatkopaikkaan, vaan Turkki meni lohkovoittajana suoraan kisoihin ja Ranska joutui sitten kisapaikkaa hakemaan näiden jatkokarsintojen kautta. Ja jos vielä tässä nyt ynnättään, niin juoksukilpailuun Suomen ei kannata Ranskan kanssa lähteä, vaan Suomi varmasti haluaa vähän hidastempoisen iltapuotteen. No en mä osaa sanoa hidastempoinen, mutta se, että Ranskalta pitää nyt ainakin alkuun saada niin kutsutut helpot korit pois. Että jos Parkeri pääsee juoksemaan, sitä kautta löytää niin ilmaisia helppoja koreja, niin Ranska saa fiilarin päälle. Jos ne pääsee nyt helposti donkkaamaan ja ampuu ilmaisia kolmosia juoksupeleistä, niin sitten me ollaan vaikeuksissa. Jos me saadaan niin rauhallinen tahti tähän peliin ja itse oma heittopelimme, se on ihan selvä asia, että me joudutaan niin turvautumaan aika paljon heittopeliin. Rannikko, Möttölä, Koponen pystyy kaikki heittämään palloa koriin, niin me joudutaan tyytyyn ehkä vähän enemmän siihen peliin. Ranska tulee voimakkaasti korille, ihan selvästi niin hyökkää koria kohti ja tekee paljon enemmän 2 pisteen koreja. Meidän pitää vaan pitää huoli siitä, että ne ei saa niin yhtään helppoa. Siellä oli äsken muuten halattavana yksi näistä nimekkäimmistä pois jääneistä, eli Michael Pietrus, Orlando Magicissa loistavat pudotuspelit pelannut laitturi. Ja myöskin sitten Chicago Bullsin nuori Joakim Noah on sivussa. Hän ei loukkaantumisen takia, kuten Pietrus, vaan sen takia, että Bulls ei häntä näihin peleihin päästänyt. Joo, aika julma taso, jos täytyy sanoa, että sen tasoisia kavereita ei ole joukkueessa, niin kyllä on hurja taso maassa. Ja näin sitten aloitusviisikot marssivat parketille. 4 ottelua Suomella edessä. Kotona ja vieraissa Ranskaa sekä Italiaa vastaan. Seuraava otteluhan koittaa sitten heti tiistaina Vantaalla Italiaa vastaan, mutta nyt siis Suomi vieraissa Paun kaupungissa Ranskaa vastaan ja ylösheittoon Golden State Warriorsin Roni Turiafia vastaan. Suomen joukkueen konkari Hanno Möttölä ja siitä sitten pallo heti ranskalaisille ja Tony Parkerille. Boris Dio saa pallon sinne korin alle ja veivaa sen saman tien sisään. Tämä on meillä varmaan tulee olemaan ongelma. Diav on semmoinen pelaaja, joka vaikka on selvästi tommonen periaatteessa pienen laitahyökkäjän paikalla, niin Ranska postauttaa hirveästi tätä pelaajaa. Jos meillä on Sean Huff siinä pelaamassa, niin Sean vaan jää niin kuin pieneksi tonne korin alle. Hanno Möttölä ei saa syöttöä pidettyä käsissään, vaan pallo päätyy Ranskalle. Tony Parker, 3-kertainen All-Star-kävijä NBA:ssa. Petteri Koponen siinä Parkerin puolustamassa, Roni Turiaf. Sitten Parker ja 3 eturauttaan, mutta hän hakee itse levypallonsa siinä. Koponen ei tilanteeseen ennätä, vaan Ranskalle uudet 24 sekuntia hyökkäysaikaa. 27-vuotias 188-senttinen Tony Parker, joka on yksi NBA:n nopeimmista pelaajista, kun nyt sitten Nicolas Batum, joka pelasi hyvin Italiaa vastaan, jatkaa siitä mihin jäi 20 pinnaa tuossa avausottelussa ja on myöskin äärimmäisen lahjakas nuorukainen. Kova urheilija. Batum, Koposen ikätoveri, pelasi viime kaudella ensimmäisen NBA-kautensa Portland Trail Blazersissa. Suomella nyt 6 sekuntia hyökkäysaikaa jäljellä, pallo Koposella. Koponen 3 ja sisään! 4-3. Me ihan varmasti joudutaan elämään paljon niin kuin heittopelin varassa ja tää on niin kuin Petterin ja Teemun niin kuin heiniä saada nämä heitot sisään. Ja viime viikonloppun harjoitusottelussa Viroa ja Uutta-Seelantia vastaan molemmat onnistuivat kyllä kaukoheitossaan mainiosti. Nyt sitten Roni Turiaf kaukana korista. Pallo Batumille, sitten Dio, Eva Florian Pietrus ja Pietrus, joka teki 14 pistettä ensimmäisellä puolella Italiaa vastaan. Kasvattaa Ranskan johdon 3 pisteeseen. Sean Huff, viime syksyn karsinossa Suomen paras pistemies. Sitten Rannikko vaikeuksissa Pietrusta vastaan. Pietruskin monipuolinen pelaaja. Jälleen hyökkäysaika on käymässä vähiin. Tuukka Kotti Parkeria vastaan.
mutta ei osu. Levypallossa kuitenkin Möttölä ja Möttölä nostaa pallon sisään. Hyvä rauhallinen hyökkäys. Tosin siinä olisi ehkä tilannetta voinut jo aiemmin käyttää hyväksi, että Parker oli puolustamassa yli 2-metristä Kottia. Kotti ei taas ole hirveän hyvä menemään niin kuin mismatcheissa koria kohti. Kotti tyytyy helposti tuommoisiin 3 metrin, 2 metrin heittoon. Kulmassa Tony Parker nyt puolustaa Ranskalla, hyökkäys aika vähissä. Parker Hafin edestä, mutta ohi ja levypallossa Koponen. Ja Parkerin molemmat heitot on mennyt nyt sen verran reilusti ohi, että todennäköisesti tämä Suomen taktiikka pakottaa Parker heittämään ihan oikein. Ja siitä vapariviivalle Hanna. Mutta häneltä lyödään pallon käsistä. Turjaf antaa pallon Parkerille, jonka se vahvin asia on ilman muuta korille ajo. Kyllä joo. Ajo pois ja pakotetaan heittämään. Kaveri on ymmärtääkseni just palannut vasta Atlantin takaiselta lennolta, niin on ihan varma, että rytmi on vähän sekaisin ja kroppa vähän jäykkänä. Charlotte Bobcat sinne, Boris Dio heittää kaukaa sisään ja lukemat 8-5. Reilut 3 minuuttia pelattu. Tästä me nähdään, Möttölä joutuu antamaan. Tämä on erittäin vaarallinen pelaaja tämä Diaw meille. Se on pelaaja, joka pystyy tulemaan vähänkin pienempiä pelaajia vastaan sisään postiin, tekee korinalta koreja. Jos Suomi panee isomman pelaajan siihen vastaan, niin se pelaa NBA:ssä 3. ja pystyy heittämään pallon kaukaa sisään. Sean Happe, 3 ohi ja levypallo Florian Pietrusille. Pietrus, Valencian pelaaja. Espanjassa on aina pelannut erittäin hyviä otteluita Ranskan maajoukkueen paita päällään. Parker. Liian helposti. Ja siitä Möttölän virhe ja Tony Parkerille vapari päälle. Rannikosta tultiin nyt liian helposti ohi. 10-5. Ja tätä Parker tekee kyllä erittäin tehokkaasti myöskin NBA-parketeilla. Kyllä, ja niin just näin, kun se pääsee omasta miehestään ohi, niin me ollaan melkein voi panna hanskat tiskiin, että sitten ei yksittäinen apu auta, vaan se sitten repee puolustus. Noita ei saisi tulla, noin helposti ei saa tulla. 11-5. Petteri Koponen takana ensimmäinen kausi Italiassa ja jatko on sitten ehkä vielä hieman auki, eli Koposella on sopimus Virtus Bolognan kanssa, mutta seuran taloustilanne ei ilmeisesti ole ihan sieltä parhaasta päästä, kun Suomi on saada ja saakin siitä riiston. Sean Huff ja Tuukka Kotti taistelevat. Kotti taisteli meille pallo. Me ei kyllä pystytä ihan pelkästään tämmöisellä niin kuin pointin pallon ylöstuomisella ja suoraan heittämisellä pärjäämään tässä pelissä. Kyllä pitää vähän päästä niin kuin ainakin vapaa-heittoviivalle ja rikkoa puolustusta. Nyt se on vähän liian yksinkertaista hyökkäämään. Rannikko löytää Kotiin. Kotti pääsee siitä vapaa-heittoviivalle. Roni Turjafin virhe. Ja hyvin Kotti siinä korille leikkaa ja Rannikko hänet löytää. Hyvä syöttö, hyvä leikkaus. Yksinkertainen helppo peli. Roni Turjaf siirtyy viime kaudeksi Los Angeles Lakersista Golden State Warriorsiin ja on tuollaista rivipelaajaa, duunariosastoa NBA-parketeilla, kun yleensä puhuaa vapaaehtoviivalla Tuukka Kotti, joka on yksi näistä Suomen pelaajista, jolla ei vielä seuraa ensi kaudeksi ole. Viime kaudellahan Kotti polsi Ranskan kakkosliigassa ja loppukauden sitten Espoon Hongassa Korisliigassa. Kotti ensimmäinen sisään, toinen kuitenkin eturauttaa, mutta hyökkäys levari Suomelle. Kotti kuitenkin menettää Batum ja nyt lähtee sitten Ranska puolinopean hyökkäykseen. Koponen ei päästä Parkerin ohi. Hyvä puolustus Koposelta, hyvä puolustus. Ja tämähän on ehkä se Koposen osa-alue, joka eniten viime kaudella Italiassa kehittyi, eli että kehuttiin välillä aika vuolastikin hänen puolustuspään työskentelystään. Mä näin Petteri jo viime kesänä ja Petterin puolustuspeli oli viime kesänä jo hyvää siellä NBA:n kesäliigassa. Kyllä Petteri on kaikilla osa-alueilla hyvä pelaaja. 11-6. Ranskan pelaajista Roni Turjaf odottelee siinä palloa käsinsä. Se pelataan kuitenkin Pietrusille. Pietrus täysin vapaa, 3 ja sisään. 14-6. Tähän on alistunutta meidän pelaaminen. Ei ole ihan niin kuin sitä energiaa ja intensiteettiä, mitä tässä pitäisi olla. Tuntuu vähän, että ei niin kuin uskalleta pelata. Koponen, häntä puolustaa ikätoveri Nicolas Batum, jonka kanssa hän pelasi tuossa Hoop Summit-ottelussa samassa joukkueessa pari vuotta sitten. Kotti on nyt kyllä ihan väkevästi levypallo puolella, mutta sitten häneltä on viety kyllä palloa käsistä. Siellä on niin paljon vahvempaa jätkää vastassa, että ei vaan meidän fysiikka ei riitä. Kaveri on
nopea ja vahva. Tässä pallon taistelee itselleen kotille virheenä Ferran Pietrus. Michael Pietrusin Orlando Magicin pelaajan isoveli. Batum hakee sieltä lähturiappia ja itsekin toteaa siinä, että vähän lipsahtaa turhan korkeaksi. Siinä Boris Diaw, joka siirtyi viime kaudella Phoenix Sunsista Charlotte Bobcatsiin, kun nyt sisään Aymeric Jeannot Tony Parkerin tilalla. Eli Jeannothan oli Ranskan aloitusviisikossa tuossa Italia-ottelussa ja nyt hän tulee Parkerin tilalle pyörittämään kotijoukkueen peliä. Suomen joukkueelta puolestaan sisään Mikko Koivisto. Sean Haffe upotti yli puolet kolmosistaan viime syksyn karsinnoissa, mutta nyt molemmat yritykset ovat menneet ohi. Tuliko sinulle yllätyksenä, että Koivisto otetaan ensimmäisenä miehenä penkiltä sisään? Ei se yllätys ole. Siis sanotaan, että meillä on joukkue niin tasainen, että sieltä voi ihan niin kuin taktisessa mielessä tuoda oikeastaan kenet tahansa sinne. Kysymys siitä, että mitä me tarvitaan, sieltä löytyy kavereita. Koivisto tuli ehkä vähän puskistakin A-maajoukkuekuvioihin aika ryminällä viime kesänä. Joutui jättämään karsintapelit kesken palatakseen Yhdysvaltoihin yliopistonsa valmistaviin harjoituksiin. Koponen pallon kanssa. Suomi tehnyt vasta 6 pistettä 6 minuutissa. Koponen toinen kolmonen. Ja Petteri Koposella ei ainakaan päätä kylmää. Kova kori. Me tarvitaan kyllä huikeita onnistumisia tässä. Meidän pitäisi pakottaa vastustaja heittää. Siellä itse asiassa on oikein 3 pisteen heittäjät. Heti kun ne tulee tänne maalatulla alueelle korin alla, niin me ollaan vaikeuksia. Mutta tää on melkein se, mihin me joudutaan pakottaa. Jos ne panee ne sisään, niin ne voittaa tämän pelin. Boris Diaw heitti kyllä melkoisen määrän kolmosia viime kaudella NBA:ssakin. Hänen roolinsa vähän muuttui siitä, mitä se oli Phoenix Sunsissa. Kun mies Charlotteen kesken kauden treidattiin. Haffe Möttölälle, mutta Möttölä menettää ja nyt lähtee sitten Batum. Ja sisään menee Koposen virhe ja vielä Nikolai Batum vapaa heittoviivalla. Liian helposti, ihan liian helposti. Helppo menetys hyökkäyspäässä ja vähän turha helppo 3 pistettä tästä tulee. Pehmeitä. Me ollaan koko ajan vähän niin kuin pehmeitä noissa tilanteissa. Tuossa tilanteessa, jos halutaan rikkoa, niin rikotaan kunnolla ja anneta koria. Möttölä oli vähän pehmeä hyökkäyspäässä. Koko meidän pelaaminen on tällä hetkellä vähän pehmeitä. Samalla myöskin Henrik Detman ottaa aika lisän, kun Ranska johtaa 10 pisteellä ja siellä on vielä tuo Batumin vapaa heittopin heittämättä. Tässä on vähän samanlainen tunnelma kuin vuosi sitten turnauksessa ensimmäisessä pelissä Bulgaria vastaan. Me pelattiin turnauksen selvästi huonoa peli ensimmäisessä pelissä ja joutui oikein niin kuin rytmissä. Ja nyt selvästi on semmoinen tilanne, että ei ole oikein rytmissä. Vähän kunnioitetaan vastustajaa turhan paljon. Rohkeus pelata puuttuu. Ja siihen ei näin lyhyessä sarjassa ole sitäkään vähän varaa. Ei ole. Siinä ohjata jakaa Ranskan tuore päävalmentajana voinee sanoa Vincent Colin. Te valittiin maaliskuussa Ranskan päävalmentajaksi ja keväällä hän luotsasi myöskin Lyonin Ranskan Pro A:n mestariksi. Ja Jeannot siellä nyt näyttäisi jatkavan ranskalaisten pelin tekijänä numero 8. Ja vappariviivalla 20-vuotias 201-senttinen Nikolai Batum oli Portland Trail Blazersin aloitusviisikossa 76 kertaa viime kauden aikana. Tehot eivät nyt kovin kummoisia olleet, mutta nuoressa Blazersin joukkueessa kuitenkin ihan tärkeä pelaaja. Erinomainen pelaaja, hyvä urheilija. Itse asiassa kysymys on ihan samanikäisestä pelaajasta kuin Petteri Koponen, 88 syntynyt, että hurja tulevaisuus edessä. Suomelta Kimmo Muurinen sisään. Muurinen oli sormivamman takia tässä muutaman harjoitusottelun sivussa ja Muurinen saman tien vaikeuksissa ja menettää pallon ranskalaisille ja tähän nyt ei sitten ainakaan ole varaa. Meillä on liian helposti menetetty nyt hyökkäyspäässä näitä palloja. Ihan selvästi me kunnioitetaan vastustajaa vähän turhan paljon. Kaverit, joilla meillä niin Detmanin kartoissa ei ole vihreätä valoa, lähtee tekemään aika paljon kuljetuksia. Pistää palloa maahan ruuhkassa. Meillä on menetetty aika monta kertaa. 21-9 tuon Batumin korin jälkeen. Ja Santtu Haanpää on kentällä.
Haanpää myöskin on ollut muutaman harjoitusottelun sivussa aika kivuliaan polvikolhun jäljiltä. Ja Haanpää kyllä heittovoimaa tämän Suomen ryhmään tuo, ja Haanpää lähteekin aggressiivisesti ajamaan ja häntä rikotaan. Haanpää on varmaan vastustajakin paperissa merkitty huikeana heittäjänä. Santulla ei ole mikään ongelma heittää niin kuin 10-3 matsissa, panna niistä 8 sisään. Oikein päivä tulee. Siinä kaveri meni vähän niin kuin Santu heittoharhautukseen. Severiksenaa saa tuon virheen ja vapari viivalla 22-vuotias vantalaislähtöinen Samuel Haanpää, jonka ensimmäinen ammattilaiskausi meni aika plörinäksi heti alkajaiseksi, eli vuosi sitten hän Haanpää teki sopimuksen Italian ykkösliigaan, mutta seura heitti sitten kupit nurin jo ennen kauden alkua, ja Haanpää sitten syksyllä harjoitteli pitkään yksinään ennen kuin hän päätyi loppujen lopuksi Ranskan kolmosliigaan. Ja Haanpää myöskin yksi näitä vapaita agentteja Suomen joukkueessa. Uskotko, että se tuo jotain lisäpaineita näiden suomalaispelaajien päähän, joilla ei vielä sopimusta ensi kaudeksi ole? Ei, mä uskon, ei se tähän niin itse varsinaiseen pelaamiseen mitään vaikuttaa. Tietysti se ihmisen normaaliin elämiseen vaikuttaa niin kuin negatiivisesti, jos sä tiedät, mistä kuka maksaa kuukauden kuluttua tai 2 kuukauden kuluttua sun palkan ja millä maksetaan vuokrat. Nyt Suomelta hyvä puolustus. Nando de Colo joutuu kiskaisemaan aika epätoivoisen kolmosen, kun Suomelta sisään korin alus Järkäle, 210-senttinen Antti Nikkilä, Korisliigan MVP, paras pelaaja viime kaudella. Tää näyttää Detman käyttävän tämmöistä nuori Suomi-taktiikkaa, että kaikki pelaa. Ei me ainakaan niin huonommin ole pelattu kuin ottelun alussa. Että kyllä nämä vaihdot on tuonut selvästi piristystä tähän meidän pelaamiseen. Me ollaan vähän aktiivisempia siellä nyt. Ranskalla NBA-pelaaja vaihtuu toiseen Ronny Turjov penkille, ja viime kaudella Oklahoma Cityssä ja Denverissä pelannut Juhan Petro. 214-senttinen sentteri tulee sisään. Nyt tilaa vaan. Petro ei pysy Teemu mukana kyllä tässä tilanteessa. Rannikko ajaa korille ja pilli soi. Eli sen verran Suomella tässä on vaihtorolletti käynyt, että siellä ei ole kuin Rannikko aloitusviisikon miehistä nyt sisällä. Ja Rannikko kehti käydä jo penkillä jossain vaiheessa. Kovaa kierrätys. Nämä on hyviä tilanteita, jos Ranska alkaa vaihtaa näitä palloskriinejä. Meidän saadaan meidän pointti pelaamaan vastustajan 210-senttistä isoa miestä vastaan. Näistä seuraa aina meille hyviä asioita. Joko tulee hyvä heittopaikka pikkumiehelle, tai niin kuin äskeisessä tilanteessa Rannikon hyvä sisään. Teemu Rannikko siis teki hiljattain sopimuksen Espanjan liigan keskikastiin kuuluvan Granadan kanssa, ja se on ilman muuta maajoukkueellekin hyvä asia, että Rannikko pääsee sellaiseen rooliin, että peliaikaa riittää. Hän jää kuitenkin aika vähille minuuteille 2 Venäjän vuonna. Aivan. Boris Dio lähtee ajamaan, pudottaa syötön Petrolle, ja Petro hänen leipäheittonsa tuo huukee parista metristä. Joo, mutta se alkoi taas siitä, että vastustaja pääsi ajamaan korille, ja sitten me ollaan vaikeuksissa, kun meitä vastaan ajetaan. Ei meillä sitten niinku riitä eväät oikein. Meidän pitäisi pystyä pitämään vastustaja siellä kaukaa korista ja mahdollisesti pakottaa ne heittää. Ne on niin urheilullisia kaverit, jotka tulee sisään, niin ei hyvää seuraa. Rannikko kolmonen, ja kyllä tässä nyt tämä tuttu kaksikko Rannikko Koponen on Suomea pinnalla pitänyt. Se on ihan selvä, että näillä me joudutaan elämään hyökkäyspäässä. Meidän täytyy saada puolustuspää vaan niin kuin paremmaksi tällä hetkellä. Suomalaista Haanpää kolaroi siellä sen verran, että pilli soi. 3-6 Suomelta sisään, eli 2 onnistunutta kolmosta lähtenyt Koposen kädestä, ja tuo äskeinen siis Teemu Rannikon. Mutta tämä on aika julmaa, kertomaa 2 pisteen heitot. Joo, me ei saada päästään nyt. Ranska tulee korille liian helposti, ja me annetaan se 2 pisteen heitto liian helposti. Realismia on, että Ranska ei ole hirveän hyvin kaukaa heittävä joukko. Meidän pitäisi pystyä pakottamaan ne heittää kaukaa. Vapariviivalla viimeiset 5 kautta Espanjan ykkössarjassa Ron Florent Pietrus. Siellä tosin aika pienillä tehoilla, pienillä vastuilla hän on pelannut, mutta häntä on kehuttu etenkin puolustuspään pelaamisesta. Ja myöskin Pietrus on kyllä äärimmäisen urheilullinen, kovapoppuinen pelaaja. Ja sieltä lähtee sitten Suomen kolmonen, ja se menee sisään. Tällä kertaa siellä Samuel Haanpää, ja ero on enää 6 pistettä. Me eletään 3 pisteen heitolla, mutta se ei varmaan ole hirveän suuri yllätys tässä. Kun me saataisiin vastustajakin heittää nyt 3 pisteen heittoja, ja saataisiin peli enemmän tämmöisessä kaukoheittopeli, kun meidän mahdollisuudet paranee. Tulee liian helposti sisään. Petro. Mutta Petro ottaa kyllä heiton, joka ei ihan sitä hänen ominta osa-aluetta ole, mutta sisään joka tapauksessa. Toi ei ole Petron heitto, että toi voidaan antaa vaikka sille. Rannikko saa kaatuessakin tökättyä pallon vielä Haanpään käsiin. Sitten Rannikko
Rannikko vähän ahtaalla. Hyvä yhden kosketuksen syöttö Nikkilältä ja sieltä kulmasta sitten kolmonen. Tällä kertaa Koivisto ja ero 5 pistettä. 26-21. Hyvä peli. Hyvä syöttö Antulta. Erittäin hyvä syöttö. Meidän täytyy uskoa, että meidän 3 pisteen heitto on se, millä me eletään. Ei saa tulla ohi siitä. Nandri Kolo ja hän upottaa kakkosen. Ja näin myöskin tulee ensimmäinen neljänneksi päätöksensä. Ranska oli 10 pisteen johdossa suurimmillaan. Ja Suomi, kuten totesit, kyllä elää ja kuolee kolmoskaaren takaa. Joo, ja meidän pitäisi sanoa, että vastustajakin enemmän elämää ja kuolemaa sieltä. Se olisi niinku tapa, millä vastustaja voisi kuolla, jos me pakotettaisiin ne heittää noita 3 pisteen heittoa. Nyt liian helposti tulee liian helposti kaverit tulee maalatulle alueelle 3 sekunnin alueelle ja siellä se urheilullisuus näkyy niin kuin just tommosena asiana. Mä en ole nähnyt ne tilastoja, mutta varmaan 80% heittää sisään. Erittäin hyvin tulee esiin. Hyvä passi äsken. Tullut hyvä liike. Tää transition screen on meille kaikkein tehokkain. Silloin me saadaan heti se puolustus liikkeelle. Nyt jos hei! Nyt kun me pelata pallon screenin peukkuu tai jotain, päätä ne träppää. Iso mies träppää, niin saman puolen äijä vapaaksi, heikko puoli vapaaksi, katsotaan rolli. Ei pystytään juoksemaan niitä vastaan joka kerta. Joka kerta. Antti on ensimmäisenä tämän hyökkäyksen ollut. Nyt tuokin kuva vähän kertoo siitä, mikä on Teemu Rannikon johtajan asema joukkueessa. Teemu on selvä johtaja. Teemu oli jo 16-vuotiaana mestaruussodassa joukkueen johtaja. Se kertoo aika paljon. Joukkueessa, jossa kuitenkin 2-3 ulkomaalaista pelaajaa ja paljon vanhoja sarjajyriä, niin Teemu 16-vuotiaana otti niin kuin puheenjohtajan nuija ja alkoi niin kuin päättää asioita ja johti joukkuetta. Valitettavasti vaan Himkissä Venäjällä Rannikko jäi todella vähälle peliajalle Venäjän liigassa 5 minuuttia per peli. Tosin siellä oli kyllä sitten sellaisia joukkuetovereitakin, että se ei välttämättä ole ihan valtaansa häpeä heidän taakseen tuossa rotaatiossa jäädä ja tietenkin tuo sitkeä kantapää vaiva. Teemulla on ollut pari vuotta nyt niin pikkusia ikäviä vammoja, jotka on selvästi haitannut niin pelaamista sarjakaudella. Täytyy toivoa, että Teemu pysyy ensi kaudella Espanjassa terveen. Ja muistetaan, että silloin kun Rannikko pelasi Sloveniassa Olimpia Ljubljanassa, hän kuului ihan koko Euroopan takamieseliittiin. Esimerkiksi Euroliigassa teki tuollaista vajaata 15 pinnaa per peli. Joo, ja kysymys on siitä, että eihän Espanjan ACB-sarja on maailman toiseksi kovin sarja, niin sinne ei hirveän huonoja jätkiä rekrytoida. Jos Teemu sinne niin rekrytoidaan, niin se on signaali, että sitä Teemua pidetään huippupelaajana. Tony Parker jää penkille, eli niin hän Ranskan valmentaja Nikolai etukäteen vähän kommentoikin, että Parker kyllä pelaa, mutta tuskin kovin paljon. Ja ensimmäisellä neljänneksellä muuten Ranskan kakkoset 11 yritystä, vain 1 ohi. Joo, mutta me ollaan nyt ehkä me ollaan vähän liian aktiivisia niin kuin Kaarella puolustamisessa. Meidän pitäisi uskoa siihen, että Ranska tulee sisään koko ajan. Jos me saataisiin niin pelaamaan enemmän heittopeliä, kaukoheittoa, niin se voisi olla meidän vahvuus tässä tilanteessa. Kimmo Muurinen käy siellä painia. Katsotaan nyt, kenelle tämä virhe merkitään. Ilmeisestikin ranskalaispelaajalle, eli siinä 3 sekunnin alueen kulmillaan. Tässä se on huomattavasti pienempi Jean, joka siellä jonkinnäköistä lukko-otetta nappaa Jean vaihtoon. Ne on mielenkiintoisia tilanteita ja tuomarille vaikeita tilanteita. Toisen pallollisen screenin vaihtotilanteen jälkeen iso jätkä rullaa sisään, pieni jätkä joutuu puolustamaan isoa siellä sisällä. Siellä tulee niin kuin, siellä on paljon feikkaamista, siellä on paljon tönimistä, siellä on niin kuin vaikea toimia tuomarina. Ranskalta sisään nuorten maajoukkueen mies Antoine Diotte, kun Haanpää hankkii nyt vastustajalle virheen. Siinä erittäin hyvä suoritus Haanpäältä. Se on Petro, joka sieltä tulee niskaan ja näin 214-senttiselle NBA-pelaajalle. Siitä virhe ja vappariviivalle Samuel Haanpää, joka pelasi 2 kautta erittäin hyvin Valparaisan yliopistossa yhdessä Sean Huffin kanssa, mutta päätti sitten kokeilla raakkiettaan ammattilaiskentillä jo vuosi sitten, eli jätti nuo 2 viimeistä yliopistovuottaan pelaamatta ja valitettavasti tosiaankin sitten nuo suunnitelmat menivät vähän sekaisin, kun Capitol Orlando meni nurinen vuosi sitten, eli tuo Haanpään seura. Ero 5 pistettä, 28-23 ja tuntuu vähän siltä, että Suomi on nyt sen
shokin jälkeen päästä tässä paremmin pelin sisään. Joo, me ollaan löydetty oma tapa ja taas vastustaja tulee sisään. Me niin kuin ihan liian helposti tekee koko ajan niin sisältä koreja. Me saataisiin edes yrittää pari kaukoheittoa ja katsotaan mitä sitten tila tapahtuu. Tuossa vaiheessa kun Petro saa yhdellä pompulla niin yhdellä askeleella lyödä palloa alaspäin, niin siinä ei meidän puolustus auta enää yhtään mitään. Rannikko pallon kanssa, sitten Muurinen. Muurinen odottaa syötön Nikkilälle, Nikkilän huukke ja se pomppii sisään. Suomi pelaa nyt ihan hyvin. Hyökkäyspäässä erinomaisen hyvää peliä, me tarvitaan nyt se puolustuspää kasaan. Antoine Diot valittiin 20 EM-kisojen All-Star miehistöön, mutta nyt hyvä puolustuspelistä Mikko Koivistolta. Oli hyvät vaihdot siellä, tuli hyvät avut. Muurinen kulmaan, siellä Haanpää. Rannikko. Anna mennä Santtu. Ja siellä Haanpää puolen vaihdon jälkeen. Haanpää löytää tilaa, lähtee hakemaan syöttöä ja siitä Dion virhe. Santtu Haanpää toi selvästi nyt vähän niin kuin eloa tuohon meidän pelaamiseen hyökkäyspäähän. Rohkeata pelaamista. Pystyy haastamaan, uskaltaa haastaa, vaikka ei fysiikka ihan riitäkään näiden kovien ranskalaisen haastamiseen. Kovana heitteenä tulee olemaan vaarallinen pelaaja. Laurent Pietus saa tässä tilanteessa ilmeisesti vähän osumaan päin näköä ja joutuu sitten vaihtopenkille paikattavaksi ja jatkotilanteessa sitten Boris Diaw rikkoo Haanpäätä. Rannikko. Mutta onneksi pallo siinä jää suomalaiselle. Diot ei pysty pitämään palloa kentän puolella. Antoine Diot, 20-vuotias takamies, liittyi Ranskan joukkueen vahvuuteen vasta viikko sitten, kuten myöskin toinen takamies Aymeric Janot, kun pari kaveria loukkaantumisen takia joutuu jäämään sivuun. Koponen ei tullut takaisin sisään. Haanpää joutuu vähän kurottamaan syöttöä haltuunsa, mutta se ei haittaa. Suomi on 2 pisteen päähän. Tämä on niin kova jätkä tämä Santtu Haanpää, että jengit ei tiedäkään kuinka kova jätkä se on. 10 pistettä. Se on hämmästyttävän. Santun nuoruus oli semmoinen, että melkein joka vuosi sillä oli polvet rikki, että ei päässyt niin kuin. Kaikki tiesi, että se oli yksi lahjakkaimmista pelaajista, mitä meillä koskaan on ollutkaan, mutta ei koskaan päässyt esimerkiksi nuorten maajoukkueessa oikeisiin rooleihin, koska ei pystynyt pelaamaan kipeillä jaloillaan. Nyt on muutama vuonna ollut kohtuullisen terveenä ja tulos on niin huikein kova. Haanpää joutui viime syksyn karsintapelit jättämään sormivamman takia väliin ja vielä on menossa 9. A-maaottelu vieraskentällä Ranskaa vastaan ja tehnyt nyt 10 pistettä. Ja lisää tulee. Kyllä, ennen tätä kesää Haanpää ei ole tehnyt koria A-maaottelussa. Se on yllättävää tietysti. Santtu on kuitenkin aika kova jätkä jo pitemmän aikaa, mutta tuon Amerikan reissun ja loukkaantumisten takia toin kaikkiakin Haanpään maaottelut ovat jääneet vähin. Tosiaankin vain 8 peliä miesten maajoukkueessa ennen tätä iltaa. Ja nyt Haanpää siis tuolla kolmosellaan Suomen 2 pisteen päähän Ranskasta. Hyvin ollaan mukana pelissä heti kun saatiin tää erottu. Nyt on vain se puolustuspeli saatava niin kuin meidän saatava stoppeja. Kaverit ei saa saada noin helposti noita 2 pisteen koreja. Suomen kolmoset 8 yritystä, niistä 6 sisään. Se voi olla, että se tahti jatkuu ihan loppuun asti, mutta kyllä se meidän pelityyli on siinä, että me joudutaan heittämään palloa hyppyheitoilla kaukaa, ellei me saada nopeita hyökkäyksiä aikaa. Ja Ranska vaan tulee sitkeästi sisään. Se meidän täytyy niin pysäyttää. 30-28 tilanne tässä EM-jatkokarsintojen Suomen avausottelussa. Ranska voitti ensimmäisessä pelissään Italian 3 pisteellä vieraissa. Kolo ja sitten 3 Ranskalta ja se menee sisään. Ero kasvaa 5 pisteeseen. Antoine Diot asialla. Katsotaan tapahtuuko toi seuraavassa hyökkäyksessä uudestaan. Koponen Haanpäälle. Sitten Rannikko. Rannikko tehnyt 4 pistettä. Koponen puolestaan 6. Haanpää heittovoimaa tästä Suomen viisikosta löytyy. Koposen täytyy kyllä ratkaisua kohta ottaa. Saa siitä hankittua virheen Alain Coffille. Alain Coffi ensi kaudella Juventus Badalonassa pelaava laita hyökkääjä. Joutuu siinä vähän pahaan paikkaan huomattavasti viittävämpää Koposta vastaan ja Coffille ensimmäinen virhe. Ja Batum takaisin sisään. Batum tehnyt 6 pistettä tässä ottelussa. Koponen pallon kanssa. Sitten Mikkilä palauttaa pallon Koposelle. Koponen
Antaa syöttön, joka päättyy vähän onnekkastikin Muuriselle. Se tulee paluu postissa takaisin, eikä saa Muurinen toistetaan yritystä sisään. Siellä on kovia urheilijoita vastassa. Kimmo joutui aika huonosta tasapainosta tekemään tuon ratkaisun ja kello oli käymässä loppuun ja pakko oli ratkaista jotain. Se oli tyypillinen tilanne, jossa näkee, että kaverilla on kovia urheilijoita vastassa. Antoine Diot pallon Andre Kololle. Sitten Kofi niittaa Haanpään alta pois. 2 sekuntia ainoastaan jää Ranskalle hyökkäysaikaa jäljelle. Se sivuraja ihan väärinpäin. Se oli Suomen sivuraja. 33-28. Siinä Samuel Haanpää, Suomen paras pistemies toistaiseksi. Juan Petro tykittää tuon passin Kofille ja tässä tämä on nähdä. Kyllä se Kofi on, joka sen pallon tuosta ylipäätärään suti. Ja tässä puolestaan tuo Batumin äskeinen blokki. Kaksi sekuntia hyökkäysaikaa kotijoukkueella ja sinne se harmittavasti kyllä sitten putoaa Kofi. Toi ei ole harmittamista, toi on huono puolustaminen. Noin 2 sekuntia pitää pystyä korin alusta niin sulkemaan. Koponen jälleen Batun blokissa. Joo, siellä on lentäjiä tuolla päässä. Ne pelaa korin yläpuolella, ne on kovia poikia. Ja nyt pelataan sitten äliuppia ehkä sille juuri tasan väärimmälle miehelle tuossa viisikossa. Onneksi pojat innostu vähän liikaa. Patumme sen lisäksi, että on tuolla kovapomppunen kaveri, on myöskin pituiseksi ja todella ulottuva kaveri. On. Huikea koripalloilijan kroppa. Batum on tosiaankin Koposulle tuttu mies tuosta vuoden 2007 Hoop Summit Yhdysvallat vastaan muun maailman ottelusta. Koponen ja Batum olivat tuossa ottelussa muun maailman 2 parasta pelaajaa. Enää lähtee Ranskan nopeaa ja se on Batum juoksemassa. Käsittämättömän huono hyökkäys Suomelta. Huono syöttö ja ihan ilmainen menetys. Nyt ero on taas lipsahtanut 9 pisteeseen. Batum tehnyt 8 pinnaa Italiaa vastaan tuossa avausottelussa. Hän teki 20, oli Pietrusin kanssa joukkueensa paras pistemies. Möttölä. Koponen pallon kanssa. Mutta eturautaan jää, Diot hakee irtopallon, Ranskalla nyt 7-0 nykäisy tässä menossa 2 minuutissa. Eli Suomen pelin sitten tuon hyvän jakson jälkeen vähän hajonnut käsiin. Petro pelaa vielä ulos, Diot vettää ohi ja Möttölä pitää nyt Petron selkänsä takana ja antaa pallon Rannikolle. No, jos pakotetaan sisusta pois, ei päästä korinalle ja pakotetaan ne heittää kaukaan. Ja Rannikko naulaa 3 sisään, 37-31. Meidän mahdollisuus on tässä pelissä se, että jos tästä tulee 3 pisteen heittokisa, niin me voitetaan. Antoine Diot, Le Mansin pelaaja Ranskan liigasta. Alain Kofi. Se on liian levällään Suomen puolustus. Se on liian helppo tulla sisään, kun tää on näin levällään. Pitää saada niin kuin enemmän täyteen sitä 3 sekunnin aluetta. Muuten vastustaja vaan tulee sinne sisään. Tuukka Kotti saa sitten virheen ja tuossa kyllä sitten melkoista tilastoa. Ranska heittänyt tässä ottelussa 14 kertaa kolmoskauden sisäpuolelta ja vain kerran ohi. Joo, tässäkin tilanteessa on ihan liikaa tilaa, tai liian paljon aikaa ja tilaa. Kun kaveri panee pari kertaa pallon maahan, niin se pitää olla jo paljon ahtaampaa ja 3 sekunnin alue pitää olla niin kuin täydempänä. Ei tuolla ole vaarallisia. Tässä kun ajaa sisään, niin ne on vaarallisia. Batumme heittää kuitenkin ohi levypallon, ottaa Tuukka Kotti, joka oli Suomen paras levypallopelaaja viime syksyn karsinnoissa. Koponen. Sitten Sean Haffe. Haffe löytää sieltä vähän paanaa, lähtee ajamaan Diolta vastaan, mutta joutuu varomaan Dion blokkia ja aika epätoivoiseksi tuo yritys menee. Andre Kolo Antoine Diotille. Diot oli mukana siis 20 EM-kisojen hopeajoukkueessa, joka hävisi finaalissa Kreikalle. Ja heti noiden kisojen jälkeen sitten pikakomennuksella miesten maajoukkueen matkaan. Roni Turjaf on muuten istunut myöskin pitkään penkillä. Turjaf on vähän vammoista kärsinyt ja hän oli aloitusviisikossa, mutta ei ole sen jälkeen kentällä käynyt, kuten oli myöskään Tony Parker, mutta se nyt oli vähän odotettavissakin, että Parker ei välttämättä kovin isoja minuutteja tässä ottelussa tahkoa. Koponen pallon kanssa. 7 sekuntia hyökkäysaikaa jäljellä. Koponen lähtee ajoon. Ei saa tuota viimeisteltyä, mutta saa kuitenkin siitä virheen Alain Kofille. Siellä oli hyvin tilaa 3 sekunnin alla. Siellä oli tilaa ajaa.
4.26 jäljellä toista neljännestä. Vapariviivalla Petteri Koponen. Ollut takana siis ensimmäinen kausi Italian liigassa. Miten kommentoit Koposen ensimmäistä Virtus Bolognan kautta? Se oli nuorelle pelaajalle erittäin hyvä kausi. Olen kuullut myös sanomisia siitä, että se on väärä valinta. Mun mielestä se on Petterille selkeitä eteenpäin menoa. Joka vuosi tässä mennään nyt eteenpäin. Ensi vuonna vähän isompi rooli. Mä oon sitä mieltä, että se on Petterille ihan oikea valinta. 14 minuuttia per peli, 2,8 pistettä per peli siinä näitä Koposen numeroita. Mutta kuten tuli todettua, niin etenkin puolustuspäässä Koponen oli ihan kelpo roolissa. 37-33, kun Haanpää saa toisen virheensä. Suomen pelaajista Kotila ja Haanpäällä 2 virhettä, mulla ei... Liikaa tilaa taas sisällä. Nyt täytyy. Nyt siellä on hyvä apu sisällä. Nyt on ahdasta. Hyvä. Kofi, vähän huono syöttö. Sitten Nandere Kolo. Nyt on hyvät avut sisällä. Nyt on ahdasta. Nyt on ahdasta. Nandere Kolo tuli sieltä screenin takarautaan. Ja... Nyt oli hyvä puolustus koko ajan. Me saatiin vastustaja tekemään se just mitä me halutettiin, heittää kaukoheitto. Meillä oli hyvin täynnä 3 sekunnin alue. Sinne ei helpolla päässyt. Jos sinne ajettiin, niin siellä oli ruuhka. Juuri näin. Tuossakin Ranska pelasi Nandere Kololle tuossa pallottoman pelaajan screenin ja näitä ranskalaiset tykkäävät tehdä. John Huff on menettää pallon ja Kolo hänessä tiukasti kiinni. Nandere Kolo, 22-vuotias San Antonio Spursin toisen kierroksen varaus tämän vuoden draftissa. Kun Pietrus nyt silmäkulman paikattuna tulee sisään Alain Coffin tilalle. John Huff avaa Petteri Koposelle. Sitten Möttölä. Koponen näyttää pelattavat kuviot sieltä liikin puolesta kentästä. Möttölä antaa vielä ulos sieltä Rannikko. Vajaaksi jäävä kolmosyritys. Pallo Nikola Batumille. 3,5 minuuttia jäljellä. Boris Diaw. Jälleen Nandere Kolo. Siirtyy tulevaksi kaudeksi Espanjan liigaan Valenciaan. Maajoukkuetoverit Laurent Pietrusin seurakaveriksi. Nandere Kolo, loistava passi. Koposelta karkas liian helposti nyt kaverikodille. Ihan suoraan sanoen käveli siitä. Antoine Diot 2 pistettä. Edelleenkin siellä on liian paljon tilaa. Jos vastustajan korille mennään tuolla tavalla, niin tuo heitto torjutaan. Siellä on niin paljon urheilijoita vastassa. Möttölä astuu kaaren taakse. Lyhyeksi jää tuo kolmosyritys. Ranska johtaa 6 pisteellä. Ja nyt sitten Teemu Rannikko rikkoo. Taktisesti hyvä virhe. Eli se on monesko joukkueen virhe oli, mutta saatiin selvä ylivoimahyökkäys pois. Ja tässä on nyt vajat 3 minuuttia 4 jäljellä ja nyt ei Ranskaa pitäisi päästä minkäännäköiselle karkumatkalle. Joo, jos me saadaan tämä ero pysytävässä 5 pisteessä, niin me ollaan ihan tyytyväisiä. Ei meillä mitään hätää siinä vaiheessa. Samalla Haanpää Suomen paras pistemies 10 pinnallaan. Petteri Koponen 8 pistettä. Teemu Rannikko 7. Ranskalaisista on Batum tehnyt 8. Petro Pietrus 6 ja Boris Diaw 7. Se vaan vastustaja tekee ne koriset niin liian helpolla. Ne on periaatteessa leijappeja 1-0 vastaan tilanteita. Ihan niin kuin liian helpolla. Meidän pitäisi pakottaa ne tekemään enemmän töitä jokaisen korin eteen. Kun tuossa studiossa puhuitte siitä, miten Suomi otti todella rumasti tauluun Uutta-Seelantia vastaan levypallossa. Ja nyt Suomi on jopa ottanut enemmän levypalloja kuin Ranska, eli 12-11 levarit Suomelle. Joo, no me ollaan pelattu nyt aika paljon erilaisilla rotaatioilla. Me ollaan paljon pelattu jopa 1 pointilla, sellaista perinteistä peliä. Rannikko ja Koponen ei ole hirveän paljon ollut yhtä aikaa kentällä. Selvästi on se parempi peli, mutta kyllähän kysymys on siitä, että ei ne levypallot yksikseen ratkaise tätä asiaa, kyllä ne pisteet pitää tehdä. Siinä Michael Pietrus. NBA:n viime kauden finalisti Orlando Magicin ehkä sanotaanko yllätyspelaaja. Pelasi kyllä todella hyvät pudotuspelit finaaleissa, sitten ehkä vähän tahti hiipui. Rannevamman takia Pietrus ei ole näissä peleissä mukana ja toinen iso nimi, joka rosterista uupuu, on Joakim Noah. Tässä puolustusnaisten ei näihin peleihin mukaan päästänyt. Diaw lähti ajamaan korille ja Antti Mikkilä rikkoo. Se oli tietyllä tavalla hyvä virhe. Antti jalat ei riitä ihan Diawin kanssa
pärjäämisen. Mutta toikin teillä on semmoinen tilanne, että meillä olisi korin alla sen verran niin kuin lihaa ja luita, että sinne ei uskalleta lähteä ajamaan. Nyt siellä on liian paljon tilaa ja pelkästään lähteä ajamaan. Boris Diaw, toisen polven koripalloilijoita, hänen äitiään Elisabeth Riffiota pidetään yhtenä Ranskan kaikkien aikojen parhaista naiskoripalloilijoista. Ja Elisabeth Riffiot on myöskin valittu Koritsen Hall of Fameen, mikä se on totta kai jo melkoinen meritti sekin. Eikä ole huono pojankaan ura ollut Yhdysvalloissa 6 kautta NBA:ssa. Ja ne parhaat vuodet ehkä pelillisesti ovat olleet niitä Phoenix Sunsin juoksupelin kausia. 2006 ja Diaw valittiin NBA:n kehittyneemmäksi pelaajaksi. Sean Huffille vihelletään nyt harvittavasti askeleen. Tässä näkyy nyt selvästi se, että Sean Huff ei ole viime kaudella pelannut kovinkaan isoja minuutteja. Tämmöisissä niin yksinkertaisissa asioissa tulee vähän kömpelöitä menetyksiä. Seanilla on selvästi semmoinen, niin kuin Sean ei pelaa niin hyvin kuin Sean on paljon paremmin pelaaja, miltä nyt näyttää. Johtuu siitä, että Sean on pelannut viime kaudella tosi pienet minuutit ja semmoinen niin tuntuma pelaamiseen puuttuu. Niin Huff pelasi viime kaudella ensimmäisellä ammattilaiskaudellaan Kreikan liigan pronssijoukkueessa Marosissa ja siirtyi sitten tulevaksi kaudeksi samassa liigassa pelaavaan Kavalan joukkueeseen, mutta sieltä sitten toivottavasti on enemmän vastuuta luvassa, kun Batummäe viimeistelee 2 pistettä. Meidän ei pitäisi pelata näissä kavereissa kiinni iholla tuolla 8 metrissä, kun ne on jatkuvasti tulee meidän korille, niin meidän pitäisi saada tämmöiset takaporit ja vastaavat pois. Ei meillä hirveästi haittaa, jos vastustaja kierrättää sitä palloa tuolla kaaden takana. Nyt meitä vastaan tehdään helppoja koreja koko ajan. Boris Diaw saa siitä toisen virheensä. Batum on kyllä osoittanut olevansa todella kovan luokan pelimies. Sekä tuossa Italian pelissä että myöskin tänään on ollut muun muassa tätä miestä huomattavasti NBA-parketilla nimekkäämpää Boris Diawta paremmin. Koponen ensimmäinen vapari ohi. Laurent Pietrus kävi paikattavana tuon silmäkulman aukeamisen jälkeen ja nyt sitten Koponen toinen vapaaheitto sisään. 42-34, 2 minuuttia jäljellä toista neljännestä. Rannikko kompuroi siellä ihan omia aikojaan. Diot ei onneksi pääse käyttämään hyväksi. Batum ja sitten Pietrus antaa vielä ulos, siellä on Diot täysin vapaana ja Diot ulkoittaa kolmosta. Hieno hyökkäys. Ranskan johto taas venähtänyt 11 pisteeseen. Nyt on Turja Rannikkoa vastassa ja Rannikko lähtee tilannetta hyödyntämään. Kotti. Sitten Koponen, 5 sekuntia hyökkäysaikaa jäljellä. Mikkilä antaa vielä ulos Rannikolle ja Pietrus saa virheen ja se on Suomen kanta kyllä aika hyvä rakoon tulevan vihellys. 1 sekunti on hyökkäysaikaa jäljellä. Laurent Pietrus, ensimmäinen virhe. Teemu Rannikko vapaaheitto viivalle. Junnu Lee tulee uutena pelaajana kentällä. Ensimmäistä kertaa tässä ottelussa ja niilläkään ei pahemmin näistä miesten maaottelusta kokemusta ole. Tämä on hänelle 9. miesten maaottelu. Rannikko kopsauttaa nyt ensimmäisensä eturautaan. Rannikko 7 pistettä ja nyt 8. Ranskan johto on 10 pinnaa. Suomellakin on varsinainen junioriviisikko siellä kentällä. Siellä on Koponen 88, Koivisto 87, Junnu Lee 87. Kyllä meillä nuoria pelaajia löytyy. Antoine Diot pallon kanssa. Antaa Batumille. Batum jälleen Diot. Hyökkäysaikaa on käymässä vähin myöskin Ranskalla. Diot antaa vielä syötön Pietrusille. Pietrus heittää ohi ja levypallossa Gerard Lee. Mutta sitten huono passi Koposelta ja De Colo. No ei saa viimeisteltyä tuota tilannetta ja pallo Suomelle, eli tuolta takaiskulta vältytään. Koponen odottelee, että Rannikko pääsee pystyyn ja sitten hyökkäys pyörimään. Koponen takarautaan ja levypallossa Ranska. Antoine Diot.
näin Ranskalle viimeinen hyökkäys. 10 pistettä eroa, 14 sekuntia peliaikaa jäljellä tässä toisella neljänneksellä. Nando de Colo, Roni Turiafille. Sitten Antoine Diot. Batum vielä syöttö sinne Turiafille ja häntä rikkoo Gerald Lee nuorempi, jolla takanaan 3 kautta Old Dominion yliopistossa, keskikastine yliopistossa, jonka paidassa hän oli joku paras pistemies viime kaudella. Siis viimeinen yliopistokausi Lee juniorilla lähdössä. Isä Gerald tietenkin SM-sarjan kaikkien aikojen paras pistemies, eli 12,5 tuhannella pisteellään. Vapari viivalle nyt Roni Turiaf. Noin puolet vapaaheitosta sisään NBA:ssa viime kaudella. Golden State Warriorsin paita päällään. Suomi tästä vielä yhden hätäisen hyökkäyksen saa. Roni Turiaf viime kaudella 6 pistettä, vajat 5 levypalloa per peli Golden Stateissa. Tuonne vapaaheitto ohi. Rannikko kuitenkin kompuroi ja näin päättyy ottelun ensimmäinen puoliaikaa. Ranska johtaa 11 pisteellä. Mitä sanot? Me ollaan vähän siis me ei olla ihan pelata parasta peliä, me pystytään pelaamaan paremmin. Varsinkin tuolla puolustuspäässä niin vastustaja tulee liian helposti meidän korinalle. Et kyllä meidän pitää pystyä pakottaa vastustajan enemmän hyppyheittojoukkueita. Joka kerta kun ne heittää hyppyheiton, niin meillä on paljon paremmat mahdollisuudet saada siitä palloa itsellemme kuin se, että ne tulee korinalle. Se on melkein aina korisilla. Haanpää Suomen paras pistemies 10 pinnallaan, Koposella 9 pistettä, Rannikolla 8. Ranskalaista Batum tehnyt 10 pistettä, Antoine Diot ja Boris Diaw 8. Ottelun kolmas neljännes käynnistyy aivan hetken kuluttua. Ranska siis 11 pisteen johdossa ensimmäisen puoliajan jälkeen. Samuel Haanpää Suomen paras pistemies 10 pinnallaan, kun tämä mies Tony Parker puolestaan ei pelannut kuin joku sen minuutin aivan siinä ottelun alussa. Oltuaan aloitusviisikossa mukana. Ja näin peli käyntiin lukemat 46-35, mutta Suomi tosiaankin vain 4 pistettä 2 pisteen heitoilla tuossa ensimmäisen puoliajan aikana. Ja se on kyllä käsittämättömän vähän. Turiafe antaa pallon Jenalle. Jena tosiaankin joku sen minuutin tuossa ensimmäisellä puolella. Turiaf kääntää vielä ja sitten Pietrus, mutta nyt on Muurinen hyvin puolustuksessa mukana ja pallo tulee Koposelle. Kyllä siinäkin oli liikaa tilaa korinalta. Me oltiin siinäkin vähän hitaita siinä tilanteessa. Meillä kävi vähän säkäsin, että kaveri pani pallon ohi. Hanna Möttölä varsin näkymätön tuossa ensimmäisellä puolella. 2 pistettä, 2 levypalloa. Koponen pallon kanssa. Sitten Muurinen lähtee ajoon, nykäisee tuo sen kokeilumallisen heiton kohti koria. Siitä levypallo ranskalaisille ja virhe joko Muuriselle taikka Möttölälle. Ja siinäkin tilanteessa näkyy, että Muurista pidetään Suomessa huikean urheilullisena pelaajana, mutta kyllä vaan jäi kovasti urheilullisuudessa kaverin jalkoihin. 30-vuotias Aymeric Genot, Ranskan mestarijoukkueen Lyonin pelaaja. Liittyi joukkueeseen viikko sitten. Siinä ikätoverit, molemmat myöskin Portlandin miehiä, siinä missä NBA-oikeuksilla mitataan. Eli Batumilla jo ensimmäinen Trailblazers-kausi takana. Koposella se on toivottavasti tulevaisuudessa, kun Florent Pietrus nostaa alta 2 pistettä, Ranska ottaa 13. Siinä Möttölää vastaan ajettiin ihan liian helposti sisään ja selkeän ei ole paljon tehtävistä tuolla puolustuksessa. Liian helposti tullaan ohi. Rannikko. Sitten Möttölä. Siirtää vielä Rannikolle. Rannikko 2 eturautaan ja pallo Roni Turiafille. Aymeric Genot. Hänellä löytyy sieltä tilaa, hän pistää syötön Batumille. Batum ei kuitenkaan saa palloa sisään. Ja Möttölä painii pallon Pietrusilta ja siitä ranskalaisen virhe. Mutta tässäkin Genot pääsee aika vapaasti tuonne Cruisaan. Ihan liian helposti tullaan niin ohi. Me aristellaan nyt siitä. Mutta mitään ei tietenkään ole vielä hävitty. 13 pistettä eroa ja
Suomen kolmospomituksella se ei ole ero eikä mikään. Hanpää Teemu Rannikolle. Rannikko. Sitten Hanpää. Ja Hanpään kolmonen sisään avaa samalla myöskin Suomen pistetilin tällä toisella puoliajalla. Hanpäällä 13 pinnaa. Syömään. Heti kun Hanpää näkee korirenkaan, niin se on melkein kori. Samalla Hanpään pisteennätys maajoukkuepaita päällään on 21 pinnaa. Syntyi tuossa kesän harjoitusottelussa Brasiliaa vastaan. Nicolas Batum. Sitten Janaa heittää ohi, Pietrus ei ylälevypalloon. Ja samalla myöskin rikotaan Petteri Koposta. Nyt meillä oli niin hyvä joukkuepuolustus. Saatiin pelaaja ajamaan sinne, minne me haluttiin. Meillä oli apu paikalla, meillä oli levypallopeli paikalla. Kaveri joutui heittämään 4 metristä. Ja tää on niin sitä, mitä me haluttaisiin, että vastustaja tekee. Sen sijaan, että tulee tuonne maalla tulee alueelle. Ero 10 pisteessä, 48-36. Samalla Hanpää tehnyt 13 pistettä. Laittaa pallon peliin Petteri Koponen. Koponen tunnustelee löytävää tilaa ulos Hanpäälle. Hanpää. Koponen, mutta ei uppoa levypallon Ronni Turiafille. Jana. Puolustajan Muurinen ja Pietrus korin alla. Jana kääntää puolen, sieltä Batum. Kolo ei vaan, Nando de Colo kolmonen ohi ja se oli Rannikko joutunut vaihtamaan ja Rannikko joutui Pietrusta vastaan levypallotilanteessa, niin kyllä se oli niin kuin ennakolta tiedettävissä, mitä siinä käy. Ainoa tilanne tuommoisessa tilanteessa on, että Teemu pystyy aika usein niin kuin feikkaamaan siellä virheitä niin. pallo siis Ranskalla, 3 minuuttia pelattu. Älä anna ajaa. Hanpää puolustaa Emerick Janötä. Taas tulee liian helppo ajo. Tässä on niinku vaikeeta toi joku, kun se ajaa keskellä. Nyt kuitenkin Möttölä päivystämässä siellä korin alla. Pallo jää ranskalaisille. Diot. Janö. Pallo pyörättää ulos, mutta Roni Turiaffe alta koriin. Aivan liian helppo. Möttölä hävisi aivan liian helposti kaksinkamppailun siinä. Tämä on sitä ominta Roni Turiaffia. Hän ei ole niitä taitavimpia koripalloilijoita, mutta tekee kyllä hirveällä energialla töitä. Ja juuri tuollaisia koreja myöskin NBA-kentillä. Rannikko lähtee ajoon, 2 pistettä ja Teemu Rannikko vielä vapaa heitto päälle. Tyylikäs kori. Meillä ei montaa kaveria, jotka pystyy noita vastaan ajamaan sisään ja tekemään korja. Teemu ja Petteri on niitä jätkiä, jotka pystyy ajouhallaan aiheuttaa vaikeuksia vastustajalle. Ero 10 pisteessä ja Teemu Rannikolla siis vapaa heitto heittämättä. 28-vuotias Rannikko. On jo pitkään ulkomailla, 5 kautta Italiassa, 2 kautta Sloveniassa ja nyt sitten 2 kautta Venäjällä. Ja tulevalla kaudella Rannikosta tulee 3. suomalainen, joka on pelannut Espanjan pääsarjassa. Siinä Suomen valmiuskaksikko Henrik Detman ja Pekka Salminen asettavat nyt sisään Mikko Koiviston. (50-41). Nicolas Batum, Ranskan paras pistemies 10 pisteellään. Turiaffe, Antoine Diot ja sitten Koivisto on siinä aika suorilla jaloilla ja joutuu kahvaamaan. No tää on kuitenkin hyvä, että otetaan se ajo pois, vaikka sitten virheellä, jos ei millään muulla. Siis tietysti huono juttu, että tulee virheitä, mutta ajatusmalli pitää olla, että tonne ei nyt ajeta. Pakotetaan ne heittää kaukaa. Antoine Diot. Nando de Colo. Mutta nyt sitä ajopaikkaa ei hänelle ainakaan sieltä löydy. Turiaffe antaa ulos de Colo. Keskimatkan hypäri ja se menee sisään. Oli kohtuullisen hyvä puolustus. Vastustaja joutui vaikeeseen heittoon. Nyt sitten kyllä turhan huolimaton avaus. Onko se Koivisto, joka sitten on sieltä antamassa ja pallo Ranskalle. Taisi olla Möttölä. Pallo tosiaankin Ranskalle, joka johtaa 11 pisteellä.
Gerard Lee, nuorempi, tuolta myöskin sisään ja ehkä yllättävänkin vähän Lee pelasi tuossa ensimmäisellä puoliajalla. Pietrus ei saa alta sisään ja Kotti levypallossa. Siinäkin joukkuepuolustus petti pahan päivällisesti. Siinä Haanpää pelasi ihan just niin kuin on sovittu, että otetaan laittaa, mutta sitten Kotti jäi makaamaan omalle puolelle. Meillä ei nyt puolustus toimi sillä tavalla, kun se on suunniteltu toimivaksi. Koivisto syöttö Kottille ja Kotti alta ohi, mutta onnistuu tippaamaan vielä pallon kuppiin. Tärkeä kori, tärkeä kori. Se on myöskin Tuukka Kotin ensimmäinen pelitilannekori tässä ottelussa. Nyt pelataan varsinaisella juniorijoukkoa. Me ollaan niin kuin, Kotti on ainoa, Kotti taitaa olla 81 ja muut on sitten niin kuin ihan niin kuin lastentarhajengiä. Siellä on Lee, Haanpää, Koivisto, Koponen. Nyt ollaan nuorilla pojilla liikenteessä. Eli näitä hieman päälle parikymppisiä nuorukaisia, kuten myös tämä mies Nikola Batumma. Diotte Andre Kololle. Sitten hyvin haistaa Kotti tuon tilanteen ja Tuukka Kotti pääsee lyömään 2 pistettä. 52-45. Ja oltaisiin voitu saada kyllä yksi vaparikin päälle. Sen verran huonosti torjuu kaveri. Hän on Suomi taas pikkuhiljaa kampeamassa itseään lähietäisyydelle. Andre Kolo. San Antonio Spursin kakkoskierroksen varaus viime kesältä. Hakee nyt syöttöä ja Kotti katkossa. Nyt on hyvä puolustus. Älä nyt. Ja Kotti menettää sitten ihan yhtä lailla. Andre Kolo 2 pinnaa. Karmeita henkilökohtaisia menetyksiä. Hyvän puolustuksen jälkeen saadaan riisto ja sitten vaan annetaan kaverille 2 pinnaa. Kotti hakee ihan hyvällä idealla, mutta vähän heikommalla toteutuksella passia sinne korin alle Koivistolle ja Ranska pääsee juoksemaan ja näistä kyllä viimeistelee murhaavalla tarkkuudella. Voi. Oltiin just pelissä mukana ja sitten annetaan 2 kertaa pallo pois. Ja näin jälleen tuo Ranskan johtoon 11 pisteessä. Koponen loistava ajo, mutta ei uppoa. Hyvin siinä Koponen tunnustelee ja näkee sen korille ajo paikan, mutta ei vaan saa palloa sisään saakka. 3,5 minuuttia 3/4 jäljellä. Florent Pietrus, sitten Antoine Diot. Andre Kolo. Syöttö Turiafille ja Turiaf pääsee elämäämään 2 pistettä. Ranska johtaa 13. Ja siinä vaiheessa, tässä vaiheessa kun mies ajaa jo ohi korille, niin me ollaan menetetty peliä. Silloin se on niin kuin, rotaatiot on myöhässä, me ei pystytä niin tekemään yhtään mitään. Ja jos me saataisiin niin esimerkiksi Turjaf heittää kaukaan toi heitto, niin meillä ei olisi mitään hätää, mutta kun me annetaan tulla niin korille, niin me ollaan vaikeuksissa. Ja niin tämä nopeasti heilahtaa. Suomi tuli 7 pisteen päähän, mutta sitten Ranskalta 3 nopeaa koria ja ero onkin 13. Joo, tää on liian helppoja. Samuel Haanpää, Suomen paras pistemies 13 pinnallaan, Rannikko 11, Koponen 9. Suomen korinauskalusto on ollut juuri niin pinteessä kuin ehkä oletettiinkin ja Suomi on muutaman kakkosen tällä puolella tehnyt, niin edelleenkin vain 5 onnistunutta 2 pisteen heittoa. Joo, täytyy edelleenkin korostaa sitä, että siellä on niin kovia urheilijoita vastassa, että se korin tekeminen sieltä korin läheltä, ton tapaisia kovia urheilijoita vastaan on niin kuin, se on itse asiassa paljon vaikeampaa kuin tuo 3 pisteen korin tekeminen. Sinne Tony Parker myöskin kuvissa, eli Parker oli out-viisikossa, mutta ei ole sen koommin kentällä käynyt, eli muutaman minuutin siinä ottelun alussa pelasi ja sen jälkeen muut miehet ovat noita pelintekijän hommia hoidelleet. Andre Kolo tehnyt 6 pistettä, ottanut 4 koriin ja ottanut syöttöä, 7 pinnaa tuossa avausottelussa Italiaa vastaan reilussa 20 peliminuutissa. Sean Huff pitkän tauon jälkeen suomattu sisään. Ja Huffin rooli kaikkiinkin näissä kesän harjoitusottelussa ja tänään on ollut pienempi kuin mitä viime syksynä. Viime syksynä Huff oli Suomen paras pistemies varsinaisessa karsinassa. Joo, se on ihan selvä seuraus siitä, että Sean Huffin viime kausi ei ollut niin hyvä kuin seurajoukkueen tasolla. Oli kysymys siitä, että minuutteja ei paljon ole tullut ja jos ei minuutteja tule, niin on vaikea pitää sitä pelituntumaa yllä. Tässä näkyy just ihan tyypillinen tilanne, että kun ei ole pelituntumaa, niin pallot karkailee. Ja Ranska ei kuitenkaan saa palloa sisään, vaan Lee
sen ottaa, 13 pistettä eroa. Ja Huffista myöskin samat sanat kuin Rannikosta, eli nyt Huff siirtyy olemaan keskikastin joukkueeseen Kreikan liigassa, joten aivan sallisesti peliminuutteja tulee lisää ja se ilman muuta hyödyttää myöskin sitten maajoukkuetta. Kyllä varmasti joo. Kotti vaan vaikeuksissa ja nyt siinä käy Suomella vähän säkäkin. 2 sekuntia ainoastaan hyökkäysaikaa jäljellä. Joo, meillä on nyt liian paljon kavereita kentällä, jotka käsittelee palloa ja ei ole valmiuksia käsitellä sitä palloa. Meillä pitäisi olla enemmän pallon Rannikon, Koposen, Koivisto ja tämän tapaisten kavereiden käsissä. Et me ollaan vaikeuksissa, jos meillä on paljon semmoisia kavereita, jotka ei hirveästi pysty sitä palloa käsittelemään. Näin kovaa puolustusta vastaan. Kimmo Muurinen sisään. Tuukka Kotti penkille. Ja näin edes hyökkäysaika uppeutuu ja pallo Ranskalla. Suomen koordinausmiehityshän on vähän muuttunut tuosta viime syksystä, eli Jukka Mattinen ja Sami Lehtoranta jäivät maajoukkuetouhuista sivuun ja sentteri Aki Ulander on käsittääkseni sitten lopettelemassa uraansa ja tulopuolella tuonne Korinalle on ollut lähinnä Gerald Lee nuorempi. 13 pistettä Ranskan johto. Alain Kofi sokkosyöttö ja se päättyy Koivistolle. Huff. Nyt oli hyvä joukkojen puolustus siinä. Andri Kolo repii itselleen virheen, kun Teemu Rannikko menee ohi. Andri Kolo ensimmäinen virhe ranskalaista Boris Diolla ja Emerick Chaneulla 3 virhettä, suomalaista Rannikko 3 virheessä. Lee, mutta Batum siellä on jälleen odottamassa, vaikka ei korjauspelaaja olekaan. Tällä kertaa hänen blogistaan kuitenkin vedetään virhe. Mä luulen, että se ei ollut Batumin virhe. Batumin torjunta oli ihan turha oikein, mutta toiselta puolelta tulee. Ja no on siellä selvä virhe. Selvä vartalovirhe, ei se epäselvyyttäkään. Mutta tää vaan niinku kertoo, että sinne ei ole helppo mennä tekemään koria. Siellä on niinku, siellä kaverit panee niinku kannen sinne korin päälle, ei sinne ole helppoa mennä. Gerald Lee, nuorempi, vapaaheittoviivalle. Hänelle tämä on 9. miesten maaottelu ja 3 vuoden tauon jälkeen hän näihin maajoukkuepeleihin palasi tänä kesänä, eli 3 yliopistovuotta on takana. Ja kori hyväksyttiin, siellä on puolustaja ollut sukassa ymmärtääkseni. Kori hyväksytään ja 1 vapari päälle. Sieltä näytetään ero nyt 12 pistettä ja Lee Uudenkaupungin Korihahde kasvatti, pistää 1 sisään, 58-47. Leen yhteydessä on myöskin nuo 3 kirjainta NBA nostettu tässä esiin, ja kun tuossa näitä yliopistopelaajien ranking-sivustoja vähän katselin, niin aika vaihtelevasti siellä Leetä arvostetaan. Jollain sivustolla Lee oli rankattu ikäluokkansa, eli viimeistä yliopistovuottaan aloittelevista pelaajista 60 parhaaksi, mutta jollain sivustolla puolestaan häntä ei löytynyt edes 100 parhaan listalta, ja varmasti nyt sitten viimeinen yliopistokausi Old Dominionissa näyttää paljon, että onko Leen tulevaisuus Pohjois-Amerikassa vai täällä vanhalla mantereella. Rannikko 2 ohi, Muurinen ei pääse levypalloon ja näin Ranska 14 pisteen johdossa. Nando Kolo pelasi viime kaudella Choleen joukkueessa Euro Challenge Cupia. Kohtasi finaalissa Petteri Koposen ja Vitus Polonian, joka tuon kilpailun sitten loppujen lopuksi voitti. Pari vuotta sitten Nando Kolo teki erittäin kovalla teholla pisteitä Eurocupissa. Euro Choleen paidassa silloinkin. Nyt Ranskalla 5 sekuntia hyökkäysaikaa jäljellä, kun Pedro, yksi joukkueen 5 NBA-pelaajasta, tulee tauon jälkeen sisään. Batum antaa passin ja Pedro ottelun toinen donkki. Noita ne tekee aika kovalla prosentilla. Ei tossa ei kovin paljon ohi heitetty tämmöisiä suorituksia. Koivisto, UNC Greensborough yliopistopelaaja, hänellä kuten Gerald Lee nuoremmalla lähtemässä viimeinen yliopistokausi. Muuriselle hyökkääjän virhe. Kimmo Muurinen pelasi erittäin hyvät pelit vuosi sitten noissa karsinnoissa. Nyt myöskin varmasti tuo
sormivamma on vähän menoa haittanut, eli häneltä vasemmasta kädestä heilahti sormi aika totaalisen sijoiltaan yhdessä harjoitusottelussa ja sitten pari peliä oli huilia alla noista harjoituspeleistä, mutta tosi toimii mies palasi nyt kun nämä jatkokarsinat käynnistyvät. Diotte heittää ohi, levypallo. Täytyy saada nämä pallot täytyy saada. Se ja ranskalaisille neljännes on päättymässä, mutta viimeistä heittoa ei Ranska saa sisään. Nando de Colo sen tempaisee, mutta 16 pistettä kuitenkin nyt ero. Joo, ei me saatu mitään muutosta. Tuli mieleen semmoinen asia, että me mennään jatkuvasti, jäädään vähän jälkeen noissa palloskriinitilanteissa. Mä en tiedä mitä tapahtuisi, jos rohkeasti lähettäisikin menemään ne palloskriinit alakautta. Saataisiin vähän enemmän ruuhkaa sinne korin alle ja se tietysti avaisi vastustajalle vähän helppoja 3 pisteen heittoja, mutta saattaa olla, että ne ei osu. Saataisiin jotain muutosta meidän täytyy saada tähän pelaamiseen nyt. 1-1 ei pääty apua, koska ne katsoo, että pitää pärjätä. Kaikki jeesaa vähän, mutta ei tuplata. Hei, siinä pitää ehtiä aikaisemmin sinne ylös, aikaisemmin vaan. Ottaa se leikkaus. Ei 10 minsaa, pää ylös sitten. Nopeissa nyt yleensäkin, niin nämä transition screenit, niitä me tarvitaan. Transition screen me tarvitaan. Pieni screen ja saman tien kohti kori, heittäjät esiin sieltä, iso rollaama. Tarvitaan niitä. Hei, eka hyökkäys, kato tarkkaan nyt. Andy tällä puolella, Junnu tällä puolella, mä oon täällä, se on täällä Hontsi. Petsku käyttää, ne antaa mennä alta. Screeni, Junnu levitä, Petsku ajo, Andy rolli. Näin siis Teemu Rannikon ohjeet. Niin, tuossa on parikin otteeseen tullut tuo transition screeni sana esille. Avatko vähän tätä termiä? Se on kysymys siitä, että pyritään niin kuin puolinopeassa hyökkäyksessä tämmöisessä niin kuin sanotaan 3-3 vastaan 4-4 vastaan saamaan mahdollisimman nopeasti pallollinen screeni ja jos vielä niin kuin mahdollista, niin saadaan se mahdollisimman keskelle kenttää. Se on semmoinen tilanne, että vastustaja ei ole niin kuin tilanteessa, jossa pystytään niin kuin etukäteen sopimaan, miten puolustajat siinä vaihtuu, kun tilanne on vielä pikkasen epäselvä. Se on nykykoripallossa niin kuin yksi tehokkaimmista tavoista, transition screen. Jos se saadaan vielä keskelle kenttää, niin se on tehokas peli. 63-47 tilanne, Suomi teki 12 pistettä tuossa äsken päättyneellä kolmannella neljänneksellä. Koponen lähtee ajoon, antaa ulos Rannikolle, Rannikko lataa kolmosen kassiin, 63-50. Juuri tällaista aloitusta tälle neljännekselle kaivattiin. Joo, se oli Koposelta hyvä haastaminen sisään. Me tarvitaan just tämmöisiä sisäänajoja, me ajetaan sisään niistä, niin sen jälkeen päästään niinku... Tää on just tilanne, no nyt tuli hyvä puolustus. John Huff katkossa. Hyvä katko. Petteri Koponen. Koponenkin pelatti yli 40 miesten maaottelua, kun Lee passaa nyt pallon vastustajalle. 13 pistettä eroa, Antoine Diotte. Sitten Nando de Colo. Batumme sätkii siitä virheen Sean Huffille. Semmoinen just vähän niin kuin yliaktiivisuus tuossa tilanteessa. Ei ollut mitään syytä lähteä hakemaan virhettä tuossa. Sä oot myöhässä jo tilanteessa, pidä jalat ehdottomasti maassa. Älä lähde hyppimään. Tää on niin kuin tyypillistä meille, että me nyt vähän ollaan niin kuin yliaktiivisia tilanteessa, jossa pitää ottaa vähän rauhallisemmin. Nicolas Batumme, 10 pistettä ja sitten Antoine Diot, joka on muuten Ranskan paras pistemies. Petro pääsee vippaamaan tuon huuhkisen täysin vapaasti, mutta ei osu. Saa heittää noilta etäisyyksiltä. Lyö! Nikkilä aikailee siinä liikaa, pallo tulee Liille. Lee laittaa pallon koriin. Se oli tyypillinen esimerkki, että me vähän aristellaan. Tuossa Antti pitää lyödä palloa alaspäin eikä niinku miettiä mitä siinä tehdään. Hyvä suoritus Junnu Liiltä. Antoine Diotte. Kun sitten pilli soi. Virhekö siellä vihelletään vaan mitä tässä nyt arvotaan, aivan aika lisää on pyydetty ilmeisesti sieltä Ranskan puolelta, kyllä. Eli Suomi tulee 11 pisteeseen ja tämä on ilmeisesti sen verran Vincent Collettä
huolettaa, että päättää puolta peli poikki. Joo, se on kiva nähdä meidän nuoret pelaajat pelaa ennakkoluulottomasti ja hyvin. Meillä on siis Koponen, Koivisto, Paanpää, Lee. Kaikki pelaa niin kuin itse asiassa jopa paremmin kuin meidän niin kuin kokeneempi kaarti. Meillä on ollut selvästi vaikeuksia näillä kokeneilla kaarilla päästä nyt niin tähän pelitempoon. Nämä on niin kovia urheilijoita, että meillä on vaikeuksia sen kanssa. Nuoret pelaa ennakkoluulottomasti ja ei pelkästään korin tekeminen, vaan koko pelaaminen on niin kuin hyvää. Hanna Möttölä, kyllä pakko sanoa, on ollut kyllä täysin näkymätön. Ei täysin näkymätön, joo, ei siinä ole mitään selittelyä. Kyllä Hannulla näkyy nyt, että ollaan annettu vuosi poissa niin kuin kovista kehistä ja ei se tapahdu ihan niin kuin kuukaudessa tulla takaisin sitten sinne. Mutta kyllä Hannu on hyvä pelaaja. Hannu voi Italiaa vastaan olla meidän parhaita pelaajia sitten taas. Siellä on erityinen joukkue vastassa, se ei ole niin urheilullinen kuin tämä joukkue. Suomen näistä muista koordinauspelaajista Tuukka Kotti 5 pistettä, mutta 5 levypalloa. Nikkilällä 2 pinnaa, 1 levypallo. Ja Lee, vaikka on huomattavasti vähemmän kuin nämä muut isot miehet, 4 pistettä, 3 levypalloa. Joo, Junnu on pelannut hyvin. Tässä vähän näitä kolmostarkkuuksia neljänneksittäin. Eli tuon alun ilotulituksen jälkeen Suomellakin vähän tahti hiipunut. Portio, hänellä 3 virhettä, 8 pinnaa tilillään. Charlotte Bobcatsin pelaaja ottaa syötön Batumille ja Batum. Ihan helposti. Sean hävisi nyt sen leikkauksen ihan niin kuin 5-0 ja antoi ihan ilmaisen aseman kaverille sisään. On paljon isompi kaveri, niin ei me voida päästä niitä sisään. Ja Nikkilä niittaa siellä nyt De Colon screeniä tehdessään nippuun ja pallo kotijoukkueelle. Vajat 2 minuuttia pelattu tätä 4. Tästä tämä tilanne nähdään ja no, mitä sanot? No ei tästä kulmasta paha sanoa yhtään mitään. Näytti ihan puhtaalta screeniltä, mutta toisesta kulmasta katsottuna se oli selvä virhe. Nikolai Batum laittamaan palloa peliin ja Batum on kyllä ollut, vaikka miehen lahjat ja potentiaali on tiedetty, niin on ollut kyllä Ranskan paras pelaaja sekä tuossa Italian pelissä että sanotaanko myös tänään. Boris Dio puolustaa huomattavasti nimekkäämpi Jannu tuolla NBA-kehissä ja ihan samanlaiseen peliin ole pystynyt. Ei tietenkään huonosti ole pelannut hänkään. Koponen. Nikkilä tekee jälleen screeniä. Lee. Mutta vähän haparoi. Taistelee kuitenkin pallon itselleen, mutta sitten menetys ja pallo Nikolai Batumille. Emeriksson. Sitten Nando De Colo. 6 pinnaa, 5 korin johtanutta syöttöä. Batum ohittaa nyt Huffin, antaa ulos. Sieltä lähtee 3, se menee ohi. Ja pallo Koposelle. Koponen, mutta selvästi vajaaksi tuo jää levypallossa, ei yhtään annetta valkopaittaa. Joo, silloin kun tulee hyökkäävän pelaan omasta kuljetuksesta tuommoisena suoraan yöistuudessa se pallo heitetään, niin ei sinne oikein pääse sinne hyökkäyslevypalloon. Puolustajat on niin hyvissä asemissa, että pystyy estämään sen. Boris Dio, sitten Johan Petro. Petro hyvin liikkuu ranskalaisella nyt pallon. Nando De Colo pääsee ajamaan korille ja Nikkilä virhe. Antti Nikkilä, Korisliigan MVP. Viime kaudella Tampereen Pyrinnön pronssijoukkueessa. Nikkilä myöskin yksi näitä pelaajia, joilla tulevan kauden kuviot ovat vielä auki. Tähän Suomeen jää, niin seura lienee Tampereen Pyrintö, mutta ulkomaan virityksiä hänelläkin varmasti on. Nando De Colo vapaaehtoviivalla. Tässä reilussa 10 pisteessä tuo Ranskan johto nyt on pitkän aikaa liikkunut, eli ihan sitä lopullista niitä ei kotijoukkuekaan ole pystynyt Suomelle antamaan. Ei pystynyt antamaan, mutta toisaalta kyllä meidän täytyy antaa voittaa tämä peli tai saada tämä pelikirjaksi. Meidän täytyy nyt keksiä jotain. Meidän pitää saada nyt joku temmon vaihto tähän tilanteeseen. Nyt pitäisi saada joku nopeilla helppoja koreja tai pakottaa vastustaja niin jollain taktisella muutoksella tekee jotain muuta. Nyt vastustaja niin määrää kaiken, mitä tässä pelissä tehdään. Nopeita hyökkäyksiä Suomi ei ole saanut kuin ihan muutama koko pelissä. No. Ja sitten 3 ja se menee sisään ja siellä lahtelaiskatsomon osa se on tuulettaa. Santtu Haanpää, kun se
noin paljon jätetään tilaa, niin Santtu panee vaikka 2 palloa kerralla koriin tuosta. 16 pistettä Haanpäällä uransa 9. miesten maaottelussa. Hän on 5 pisteen päässä omasta ennätyksestä, kun jälleen alla vapaana Nicolas Batum ja hän kuittaa. Batum on erittäin liikkuva pelaaja, pelaa ilman palloa hyvin ja löytää yllättäen itsensä aina niin vapaista paikoista. Niin urheilullinen kaveri, että pystyy ilman palloa voittamaan vastustajansa helposti ja sitten rankastaa. Nikkilä, hänellä vastassa De Colo, mutta hän ei pääse tilanteessa mitään hyötymään. Möttölä kuitenkin ajaa korille 2 pistettä ja vapaa heitto päälle. Tästä tämä Möttölän ajo nähdään. Dio jää siinä selvästi jälkeen ja Möttölä viimeistelee. Möttölähän kenties pelaa korisliigassa ensi kaudella. Helsinkiläisen Topoon miehen nimeä on aika tiiviisen tahtiin yhdistetty ja kyllä se korisliigalle olisi melkoinen jättipotti, jos se Suomen toistaiseksi hieno NBA-pelaaja kotimaan parketilla nähtäisi. Se olisi semmoinen juttu, että mun mielestä jokainen seura saisi vaikka vähän osallistua kustannuksiin, että saataisiin annostaa pelaamaan. Se olisi kaikille hieno juttu. Nyt pelattiin fiksusti, ettei annettu ajaa. Just näin. Pidetään täynnä. Näin just. Dio harppoo. Hyvä. Ja potku ja pallo Suomelle. 69-58 seuraavasta hyökkäyksestä mahdollisuus kutistaa johtoalle 10 pisteeseen. Siellä oli heti kun siellä oli ruuhkaa ja otettiin se ajon uhka pois. Pakotettiin kaverit peruuttamaan ja palaamaan ruuhkaa. Nyt siellä on hyvä ruuhka. Näin just. Ja vaikka Boris Dio nyt meriteiltään on Tony Parkerin jälkeen näistä Ranskan pelaajista se toiseksi kovin, niin mies ei ollut kyllä tässä mitään ihmeempää esittänyt. No ei tässä matsissa. Kyllä tää on ollut Batumin matsi. Batumi on tässä niinku kurittanut meitä liikkuvuudellaan. Roni Turiaf tulee sisään, hänelle 5 pistettä, 6 levypalloa. Koponen Möttölälle. Möttölä pyörii, mutta ahdasta on. Pallo kuitenkin Haanpäälle. Haanpää lähtee ajoon ja viimeistelee 2 pistettä. Samuel Haanpää huikeassa vireessä. Hänellä 18 pinnaa ja hän tuo Suomen 9 pisteen päähän. Mä muuten tiedän yhden jätkän, joka saa sopimuksen näistä suomalaisista. Tiedätkö sä? Jos se näillä otteilla irtoaa, niin ei sitten millään. Samalla Ranskan aikalisä. Ei Haanpään tarvitse kortistoon ilmoittautua. No kyllä edelleenkin, jos kerrataan näitä tietoja. Samuel Haanpää tosiaankin vasta 9. miesten maaottelu ja kyllä siellä jo sitten Vincent Collettekin volyymi nousee. Haanpää todella kovassa paikassa nyt jo lähellä omaa maaotteluennätystä. Aika kovia joukkueita vastaan. Ilmeisesti tuo viimeinen kori nyt on semmoinen, että se ei ollut ihan tyypillistä Haanpäätä. Aika kova suoritus lähtee haastamaan noita kavereita ja painaa loppuun asti. Va chercher, on veut finir mitä Colette tekee. Uskotko, että sieltä nyt Tony Parker vielä kaivetaan noinkin pitkän huilaamisen jälkeen kehiin? Jos tämä peli menee tästäkin tiukemmaksi. Ei kaiveta enää. Kyllä mä luulen, että Parker on nyt niin kuin tämän pelin minuuttinsa saanut ja median huomionsa saanut. Ja tämä on muiden miesten taistelua nyt. Suomi on siis tullut 9 pisteen päähän ja tuimalta alkaa se Ranskan mies näyttää. Ja nyt sitten tähän vielä kunnon puolustus tai pallonriisto. Ja alkaa kenties vielä enemmän sitten Ranskan poika tutistaa. Muurinen postaa Diota. Dio ujuttaa syötön Turiafille. Pallo pomppii sisään ja Turiaf vapaa heitto tähän lisäksi. Sen ei pitäisi olla noin vaikeaa estää se ajo. Nyt vaan kävellään ohi. Tai ei nyt kävellä, tietysti on kovia jätkiä tulemaan sieltä, mutta sielläkin on semmosia kavereita, että mun mielestä ei olisi mikään hirveä katastrofi, jos ne sais heittää 2-3 pisteen heittoa sieltä kaudelta. Tää on katastrofi, kun ne ajaa joka kerta ohi ja pääsee nostelemaan alta palloa. Ne ei vaan voida tuolla kodin alla mitään. Liian helposti tullaan ohi. Roni Turiaf 4 pistettä tuossa Italia-ottelussa. Nyt hänen vapaninsa ohi ja levypallokamppailussa siellä rikotaan Pietrusta ja pallo jää ranskalaisille. Vanno Möttölä. 3. virhe. Florian Pietrus. Espanjassa pelaava urheilullinen laitturi vapaaheitossa.
72-60. Florian Pietrus, yksi useasta Ranskan maajoukkueen entisistä Paun-pelaajista, eli tämä on monellekin näistä Ranskan maajoukkueen miehistä vanha kotihalli, kun Pauertesin joukkueesta moni on sitten maailmalle aikanaan lähtenyt. Entinen suurseura, 9 mestaruutta voittanut Pauhan putosi viime kauden päätteeksi ensimmäistä kertaa historiassaan Ranskan kakkosliigaan eli Pro B:hen. Koposelta syöttö kohti vanhaa joukkuetoveria Kimmo Muurista, mutta Ranska pääsee katkaisemaan ja myöskin juoksemaan nopeaa ja nyt jo tinttaa palloa alaspäin niin, että koriteline tärisee. Taas pitää todeta, että kyllä se nopeasti käy. Joo, ja kyllä täytyy sanoa, että on kiva katsoa, mutta Saamariko on vääränvärisiä paitoja kaverille, jotka tekee näitä. Nämä on niin komeita urheilusuorituksia, mutta sääli, että tehdään meitä vastaan. Boris Dio, 6 kautta NBA:ssa, 2 kautta ensin Atlanta Hawksissa, sitten 3 viihdyttävää kautta Phoenix Sunsissa, josta hänet kesken viime kauden treidattiin Charlotte Bobcatsiin. Dio kyllä erittäin monipuolinen pelaaja, esimerkiksi kaudella 2005-2006 Sunsin kultavuosi. Hän pelasi jokaisella pelipaikalla siinä kauden mittaan. Välillä tuurasi Steve Nashia joukkueen pelitekijänä ja välillä sitten veti myöskin sentterin. Joo, nämä on kallisarvoisia kaverita, tämmöiset Magic Johnsonin tapaiset kaverit, jotka pystyy molemmissa päässä kenttään olemaan niin kuin missä roolissa tahansa. Ja kysymys on vaan siitä, että kaverit osaa koripalloa. Se on, kun osaa, niin sitä pystyy pelaamaan vähän kaikilla paikoilla. Suomi kävi siis 9 pisteen päässä, mutta sitten Ranskalta 3 nopeaa koria ja ero on jälleen 15 pinnaa. Koponen, Nikkilä, Haanpää, Rannikko, Jalka Möttölä se 5. pelaaja suomalaista, joka sisään tulee. Suomella vähän vaikeuksia jo pelin käynnistämisessä. Rannikko tehnyt tänään 14 pistettä, antanut 4 syöttöä. Nikkilä kaukana korjasta, screenin takaa tulee Möttölä. Möttölä Pietrusta vastaan. Sitten Haanpää, Suomen paras pistemies 18 pisteellään. Pari sekuntia näin hyökkäysaikaa jäljellä. Rannikko joutuu nykäisemään kaukaa ja ohi menee. Pallo Ranskalle. Aika vähissä oli meidän eväät siinä hyökkäyksessä, että ei päästy oikein haastaa vastustajaa. Alle 4 minuuttia jäljellä. Suomi pani paikkapuolustuksen. Tämä on nyt semmoinen, että ei täällä kyllä tätä peliä missään vaiheessa enää voiteta, mutta tällä voidaan niin kuin... Nyt tulee liian helposti. Turja Fake syöttöä, Möttölä käsineen välissä 4 sekuntia ja hyökkäys. Tällä ei peliä voiteta, mutta tällä voidaan saada ero kyllä pieneksi. Että vastustaja käyttää nyt 20 sekuntia joka hyökkäykseen. Jönö paikasta ja Koponen blokkaa. Nyt oli niinku erinomaisen hyvä puolustus. Ja tietysti tämä, että kun aletaan 4 minuuttia ennen pelaa paikkaa, niin olisi voinut tapahtua vaikka vähän aikaisemmin tai jotain muuta taktisia vaihdoksia, että toi vastustajan sisäpeli olisi saatu pois. Voi olla, että tällä paikkapuolustuksella saadaan se sisähyökkäys pois. Koponen torjuu Jönön heittoyrityksen ja Jönö sitten 4. virhe törmätessään Teemu Rannikkoon. Koponen yrittää sätkiä siitä Batumille virhettä, mutta ei onnistu. Koponen ja 3. koriin, 75-63. Petteri Koponen tehnyt 12 pistettä, kun hänelle 3. onnistunut 3. tänään. Edelleen paikkapuolustus ja saa nähdä mitä tapahtuu. Nyt sinne ei päästä sisään kovin helpolla. Dio. Näin on hyvä. Hyökkäysaika 8 sekuntia. Ja näin sitten ranskalaiset tyrivät tuonkin hyökkäyksen. Ja näinkö tämä on sitten se, joka vähän tätä pelin tempoa ja rytmiä muuttaa, tämä Suomen paikkapuolustus. Ja vielä viimeiseen rynnistykseen tästä päästään. Se voi olla, että aika loppuu kesken, mutta toisaalta kysymys tässä ei ole pelkästään yhdestä ottelusta, se on kysymys sarjasta, että voi olla jopa, että pieni tappio on semmoinen, jolla voidaan päästä jatkoon. Jos me hävitään tämä 20 pinnaa, niin se on niin sieltä on vaikea nousta, että meidän pitäisi periaatteessa kotimatsi voittaa enemmän, jos aiotaan mennä jatkoon. Pienellä tappiolla voidaan vielä
pitää toivoa yllä. Eli tasapisteissä katsotaan sitten keskinäisten otteluiden, tai ensin tietenkin keskinäisten otteluiden tuloksia ja sitten niiden pisteero. Eli siinä mielessä olisi tärkeää, että tässä ei liikaa tauluun tule, kun Rannikko heittää ohi. Möttölä kuitenkin tärkeä hyökkäyslevypallo. Möttölä Turjafia vastaan, Möttölä ja saa pallon sisään. Ero 10 pinnaa. Kova suoritus, kova suoritus. Näyttää hyvältä nyt. Reilut 2,5 minuuttia jäljellä. Boris Diaw. Pallo Batumille. Batum oli se, kelle ratkaisu hetkellä pallo pelattiin siinä Italian pelissäkin. Nyt Koponen katko. Möttölä Diawta vastaan. Antaa vielä kaaren tuolle puolen Rannikolle. Suomi resetoi tuon hyökkäyskuvion. Koponen ei pääse ohi. Turjafin ottaa heiton ja tuo Suomen 8 pisteen päähän. 2.14 jäljellä. Tämä on itse asiassa vieläkin voitettavissa oleva peli. Kyllä vastustajan peli sekosi nyt ihan täysin tähän taktiseen vaihdokseen. Olisi mielenkiintoista kuvitella, mitä olisi tapahtunut, jos olisi muutama aikaisempi tehty jotain taktisia muutoksia tässä, mutta hyvältä näyttää nyt. Koposelta kyllä kova heitto tuossa Roni Turjafia vastaan. Joo, mutta nyt on semmoinen vaihe, että nyt vaaditaan kovia ratkaisuja ja niiden on onnistuttava. Suomi siis 8 pisteen päässä tässä EM-jatkokarsinta-avauksessaan 5 NBA-pelaajan Ranskaa vastaan. Ranska tällä vuosikymmenellä olympiahopeaa, 4 vuotta sitten EM-pronssia. Suomi puolestaan tavoittelee tässä nyt ensimmäistä EM-kisapaikkaansa 14 vuoteen, eli elettiin vuotta 1995, kun Suomi on viimeksi Toriksen EM-kisoissa pelannut. Hanno Möttälä oli silloin nuorena jamppana mukana vähän aikuisten pelien tunnelmaa haistelmassa. Suomi vienyt tämän neljänneksen 2012. Se on vielä aikaa jäljellä vaikka kuinka paljon, tämä ei ole vielä hävitty peli. No Mika Lahden Faneklub on siis Ranskaan reissannut pienellä iskuryhmällähän. Tämä väki oli myöskin viime syksynä Italiassa Suomea kannustamassa ja nyt sitten kelpaa torvia töräytellä. 75-67, reilu 2 minuuttia jäljellä. Ja tässä nyt aiemmin kun Suomi on tälle etäisyydelle päässyt, niin silloin on aina sitten muutama hasardi sattunut ja Ranska on päässyt kasvattamaan eroa, mutta nyt ei enää ole moisen varaa. Suomi paikkapuolustuksessa, Diaw. Roni Turjafille, Turjaf vastaan Nikkilä, Turjaf pallo koriin. Kohtuullisen hyvä puolustus, oli hyvä hyökkäys, kaveri teki korin, ei mitään ongelmia. Koponen ja häntä rikkoo Antoine Diot. Ranskalla joukkuevirheet eivät ole vielä täynnä, joten Koponen ei tästä vappariviivalle pääse. Rannikko puolessa kentässä, Batum puolustaa. Nikkilä jälleen vähän kovan oloinen screeni, kun Haanpää kolmonen ja se menee sisään. Ero taas 7 pistettä. 1,5 minuuttia jäljellä, Haanpää sivuaa nyt 100-prosenttisella kaukoheittopelillä uransa maajoukkuepisteennätystä. Saattu ehtii vielä 2 nykäsheitolla tässä pelissä. 5-3 kaikki siis sisään Samuel Haanpäältä. 1.20 jäljellä. Diaw antaa ulos se. Ja kyllä harmittava kuitti tulee Antoine Diotilta, Ranskan nuorten maajoukkueen mieheltä. Se oli todennäköisesti ottelun ratkaisukori, että täältä on nyt vaikea nousta voittoon. Mutta niin kuin sanoin, niin tämä ei ole pelkästään yksi peli, tämä on sarja, että tämä täytyy nyt pelata loppuun asti tämä matsi ja pitää ero niin pienenä kuin mahdollista. Florian Pietrus rikkoo Möttölä. Se on iso ero, hävitäänkö pitää 7 vai 13. Meillä on toinen matsi jäljellä Ranskaa vastaan ja 13 pisteen takaa on aika vaikea lähteä. 6-7 pinnaa ihan eri tunnelma. 1-0-1 jäljellä. Kun tuosta tilanteesta Florian Pietrus saa virheen ja Rannikko vähän nyt vaikeuksissa siellä. Hyvin Ranska tuon tilanteen puolustaa ja Rannikko joutuu sitten aika vaikean avauksen sieltä ilmaan laittamaan. Möttölä ei vaan millään pystynyt pelaamaan itseensä vapaaksi. Huomattavasti nopeampaa ja urheilullisempaa Pietrusta vastaan. Nyt Suomi on takaisin miespuolustuksessa ja 5 sekuntia hyökkäysaikaa jäljellä. poikki. Nikkilä kurottaa takailmaisen riiston tilastoihinsa. Koponen
Lähtee hakemaan ajoa Diota, Turiafia vastaan ja Turiaf rikkoo. Petteri Koponen tänään 14 pistettä, 5 levypalloa. Tästä 1 kori ja puolustuksessa stoppi ja toinen kori, kun päästään 5 tai 6 pisteeseen tässä pelissä, niin tää on ihan niin otettavissa vielä kotimatsissa tää homma. Petteri Koponen vapaehtoviivalla. Ero 9 pistettä. Siinä 4 kautta NBA:ssa pelannut Roni Turiaf. Koposelta toinenkin koriin ja ero 8 pistettä. Antoine Diot. Me pelataan tosissaan nyt tää viimeiset possessionit. Me saadaan tästä yksi toppi ja 1 hyökkäys aikaa, niin me saadaan tää. Jaha. Nyt rannikko passittaa Antoine Diotin vapaaheittoviivalle. Diot liikalla Ranskan liigassa vajat 70% vapareistaan koriin. Mutta kuten Jarkki totesi, tosiaankin tämä pisteero on siinä merkittävä, että mikäli Suomi ja Ranska ovat sitten tasapisteissä, niin siinä katsotaan tietenkin keskinäisiä otteluita ensin ja sitten jos voitot ovat 1-1, niin näiden otteluiden pisteeroa. Nyt ero on Ranskan hyväksi 10 pinnaa. Sikäli toi äskeinen rannikon virhe ei ollut kovin fiksu virhe, että me annettiin nyt ihan ilmaiset 2 pinnaa kaverille. Täytyisi kyllä itse saada onnistuminen tähän päälle. Viimeisiä sekuntia mennään. Santulle heitto tulee. Koponen ottaa sen itse, mutta ulos pyörähtää ja pallo jää Ranskalle, joka voittaa ottelun 82-72, mutta kyllä tästä pitää sanoa, että hyvä maku jäi Suomen taistelusta suuhun ja tästä on hyvä jatkaa sitten sillä tavalla, että me ollaan hengissä. Me pelataan vielä niin kuin hommasta. Että kysymys siitä, että me ei pelattu ihan niin hyvin kuin me pystytään pelaamaan. Meidän puolustuspeli, sisäpuolustus oli suurissa vaikeuksissa. Kaverit teki liian helpolla, liian kovilla prosenteilla niin kuin niitä pisteitä. Ja me saatiin vastustaja selvästi säpsähtämään siinä vaiheessa, kun me vaihdettiin taktisesti paikkapuolustusta sinne. Se mikä oli niin kuin todella ilahduttavaa, että meidän nuoret pelaajat pärjää hyvin. Koponen on jo tällä hetkellä kansainvälinen pelaaja. Santtu Haanpää tulee varmasti kansainväliseksi pelaajaksi. Junnu Lii pelaa ihan ennakkoluulottomasti. Mikko Koivisto on erittäin hyvää pelaamista. Me pelattiin, meidän nuoret pelaajat pärjäsi ihan niin kuin selvästi oikeastaan paremmin kuin meidän niin kuin kokenut kaarti. Teemu Rannikko oli kokeneesta kaartista oikeastaan ainoa, joka niin kuin oli niin kuin todella näkyvissä. Siellä on Muurinen, Nikkilä, Kotti, Möttelä, kaikki pystyy niinku pelaamaan paremmin, kun nämä kaverit pääsee niinku parempaan flowhun, niin me voitetaan Ranska. Mutta pitää muistaa, että tämä systeemi on niin tyly, että ainoastaan lohkovoittaja, eli yksi 3 joukkueesta etenee jatkoon sitten toisen lohkon voittajaa vastaan. Eli se tarkoittaa sitä, että Italiaa vastaan ollaan jo pakkovoittotilanteessa, eli 2 tappiolla ei lohkoa voiteta. Joo, kyllä tämä semmoinen tilanne, että meidän pitää voittaa kaikki 3 matsia, että me saadaan. Mä uskon vahvasti, että me voitetaan Italia. Italian pykälää huonompi joukkue kuin Ranska.